7B. Aika varma, että kellään meistä ei sellaista. Missä vitosta sä puhut? Sata ja sano. Mulla ei ole suureen mikään asia mun elämässä. Mä suren ihan jatkuvasti mun elämääni. No toi oli paljon parempi. Ei voi. Nice. Nauranin niin kovaa, että meni pieni pala jauhelihan henkeä. Missä sä selitit? Why? En mä kerännyt syömään saatana enempää, kun mä tulin tähän ollenkaan. Mä oon tässä samalla lutkutellut makaronia ja jauhelihan alas. Eikö sä voi samaan aikaan, kun teillä on kumminkin kotona teidän opinnot jänneet, niin eikö sä voi samaan aikaan vaan syy? Niin en mä kerännyt, kun mä oon tehnyt töitä. Jos se olisi vaan, että mä olisin ollut luennolta jotain, niin joo. Mutta sitten kun mä tehtiin jotain, mikä vittu tietorakenteiden mukautumista, vai mikä vittu sen nimi nyt olikaan, niin siinä me vaan täkyteltiin noita hommia johonkin vajaa kuuteen asti, ja sitten mä kävin vaan nopea suihkussa, ja sen jälkeen sitten tuli tähän näin melkeinpä heti. Onko tämä nyt muuten huijausta, kun massa ei päässyt vielä aloittaa ja pelata? Ei, se kun me lasketaan sitä peliaikaa kuitenkin. Miksi sä aloitti käyttää heal bellillä? Niin no. Se on hyvä aikaa klavulle ottaa kiinni. No joo, se on kyllä totta. Tosin mä oon joutunut melkein joka tappelun jälkeen mennä hiilaamaan. Niin ja hei vain, jos siellä nyt joku on ehtinyt tähän mennessä olemaan, kun mä oon käynnistänyt tää striimi joku 10 kertaa uudelleen. Nyt se näyttää toimivan. Hei, jes. Hei, pitänyt kun vittu kaikki käynnistää uudelleen. Ah! Ei Aaron is trying to learn Megahorn. Jälleen kerran kysymys, mikä on suosikin genrenne? Missä? Mä tykkään experimental progeesta mun kengän pohjissani. Stepsister aika jees. Okei. Okay. Mitä Aku sanoo tähän? Pikiä ihan. Tää on ihan RPG. Sulla on vitu outo kinkki, että se on bikkin se RPG. Mä olin sanomassa kans, että roleplaying bikkiks. Porovideita. Mä tykkään tummasta suklaasta valkoisella. Okei. Okay. Taunist. This town is known as the grave of the Pokemon. Vittu menee hyvin tälläkin kaupungilla. Mä kyllä haluttu vitu Megahorni silloin 85 akkora se. Ei tuu tekee hyvää. Eiks Megahorni ole aika vitu tuvais? Joo, mut mä en luota enää noihin paska akkora se iskuihin. Mitä siinä tapahtuu, kun joku on charging up? Nyt se lataa. Onko se tekevä sitä ilkeet isku? Mikä se oli? Eikö se ollut se isku, mikä vaikutti, että se olisi paha, mutta sitten se ei tehnyt melkein mitään? Eikö charge tee vaan sen, että se vahvistaa seuraavaa sähköliikettä? Mulla alkaa olla porukka eikä low HP tässä Rival Battles. Oh, fuck. Niin hetkinen, mitä vittua me tehtiin tähän hemmetin kaupungissa? Mä olin unohtanut. Shadow Tag! Täällä on kaksi Pokemonia, jolla on molemmilla Shadow Tag. Pääsikö mä niinku viimeksi tänne vitun Lavender Towniin, mulla ei oo mitään muistikuvaa. Jopa sä massa voit mennä siitä alapuolelle, ottaa Pokemonin kiinni, tai sit sä voit mennä vasemmalle ja ottaa Pokemonin kiinni. Tai oikeastaan kaksi Pokemonin kiinni vasemmalle. Tai menetäks mä mun Umbreonin nyt? Menetän. Mä teen tämmösen niinkun what they call level the trade. Svetinert. Bye. I will do what they call a pro gamer move ja katson tämän vitun recapin, minkä tämä peli antaa mulle. Previously on your quest. Mutta jos totta puhutaan, niin mun pitäisi olla silleen vähän iloinen, että Akut kuoli Pokemon, koska mulla on chanssi. Joo, mäkin oon. Päästäkää vitsi. En mä tiedä, kannattaako olla iloinen, että Rosencrantz Backings on mun kiinki. Ei varmaan ole kauhean hyvä idea. Ylipäätänsä mielenterveyden jännä kannalta.
No oli ihan vitu hyvä rekäppi taas tältä saatanan peliltä. Se vaan kävi rekäppinä läpi, että missä vitun taloissa mä oon käynyt täällä Lavender Townissa. Joo, mä katon kans. Ihan vitun hyödyllistä informaatiota saatana. Niin mä oletan, että mä nyt tulin tänne kylään kuitenkin täältä yläkautta, eiks siihen? Ah, oh, you want to talk to me. Eiks näin on pikiks? Mä tulin tuolta rock-tunnelista. Niin se oli, eikö se ollut se, että me lopetettiin? Ja... Niin, eikö se ollut se, että me niinku saattiin sut sen tunnelin läpi ja me lopetettiin siihen? Kyllä, musta tuntuu, että tänä päivänä ideana on päästä Klavusen tunnelin läpi. Ei mä koitan nyt päästä vittu SS Anne. Mikä tää no, voi... routekasi oli? Ollaanko me oltu tää? Muistaakseni ei. Ainakin mä ite yritin siitä nappaa Pokemonin mutsikusi. Se Pokemon. Niin. Vähän röyhkeetä. Pissas päälle. Golden Showerin käytti ja se oli super effektiivinen ja sit se forces pois tappelusta. Ei siin. Oliko sulla suu auki? Ei se muuta meni silmiin. Oh, tässä on kaupunkeinen sitä SS-Anne. Niin. Yeah. Mä olisin heti sanonut, että mä olisin vaan voinut mennä tänne hiilla. Mikä vitun kyllä toi on? Tää mun rival jopa osas käyttää tämmösi saatana pro-taktiikkeja, että se aloitti tän taistelun laittamalla spikeit. Niin aina kun mä vaihoin Pokemonin, niin menetti HP. Miltä tämä sinusta tuntuu? Se on huonolta. Very smart. Mä en oo varmaan, että kysyis mä ikinä tätä ääneen, mutta mä ajattelin sitä, niin mitenkä Rosencrantillä menee? Joo, mäkin ajattelin sitä. Jep. Mä oon tosi paha se tapa siinä, että mä ajattelen jotain asiaa tarpeeksi kauan, ja sit mä muistan, että mä niinku sanoin sen ääneen, mutta sit mä vaan ajattelin sitä, että mä sanoisin. Ajattelin siis. Melkein sama asia. Niin se on. Et huonosti menee. Minkä takia menee Rosencrantillä huonosti? Ei tää satana route näytä yhtään samalta kuin mitä toi ihmeen pulpaperia mappi näyttää. Jee, yeah, mä sain fishing rodi. Old rodi. Jee. Mä sain Pokemonin. Onneks olkoon? Okei. Okay. Oh, niin joo. Antaaks se sulle Pokemoni? Tää on vittu Rokonavi. Mitä vittua? Sitten mulla on kaksi samaa Pokemonia saatana. Niin hetkinen, kuka antoi sulle Pokemonia mistä hyvästä? Sä tulit tänne. Okei, okay, cool. Tän nimi on Taas. Taas. No ei, mitä tää haluu? Hirlian Gladoli. Vittu vaihtaa siis poisin. No ja mulla on vaan neljä no, Pokemoni. Kyllä aika huono Pokemon tutkija, kun väität Krakonavia Lapraxeksi. Pakotteiden takia venäläisen vodkan myynti on olematonta. Senkö takia menee huonosti? Äpänän raivalta Pumbrun. Hetkinen. Sain ostettua. Mä olin just kysymys, että onko se ongelma siinä, että sä oot yrittää myydä sitä vodkaa, vai onko se ongelma siinä, kun sä et saa ostettua vodkaa? Eiks molemmat on ongelma? Ei riitä. Kun sain ostettua 3 pulloa, ei riitä, tarvitse lisää. Onko niinku aika vittu? Tää on hevosiin päin suuntautunut tää mies. Mikä on Tassi? Tää vitun lintu on ötökkä. Ei vittu, mä saan pyörän täällä. Massa trippailee palleen siellä. Kattaa ikkunas ulos, siristää silmiin. Ja lintu on ötökkä. Mun suosikin genret kyllä siis niinku kattanut tuota sotajan viestiä vielä uudelleen. Mun suosikin genret kyllä, kun haista vitun lintu paskaa! Se on mun lemppari kans. Mä saan keikkään siitä. Aika symppis. Vittu mikä kusipää! Lentävä lutka. Shit. Lentävä lutka. Kuka sulta kuoli? Ei kukaan vielä, mutta vittu kun toi lintu on perseestä. Ikinen nörtti.
Sä olit ihan mahtava, sä kannoit mun tiimiin, ties kuimmat vuotta. Ja joku saatana tyttöniminen Raival hakkas sut. Sori. Tyttöniminen Raival. Tuntuu Akuma, et välittömästi kun mä aloitettiin pelaan, niin sä hävisit. Jep. Mega horni sieltä, voi vittu, et teki paljon damakea. Hetkinen, jos tulee, että psychic-tyypin liike is non-effective, niin mikä tyypin Pokemon toi on? Dark. Elikkä Hydro Boom pitäisi toimia. Tietenkin jos mä en missaa, niin se toimisi. Inbeforcella on tää vitu Wonderguard. Katsotaan. Tervetuloa tiimiin Water-tyypin Klavulia. Klavulia? Klavulia. Why? Akulla on kyllä niin kuin ehdottomasti eniten pokemoneja meistä. Mä oon pisimmällä. Mulla on kuolleitakin aika paljon. Ei. Ei. Do not lie to me. Voin näyttää sulle mun boksi, jos mä säilytän niitä. Se on pahvilaatikko. Hei, saateeks me tosta joku uusi ääni, kun sit tuli klippikin? Mistä tuli klippi? Sun suosikki Kenrästä. Niin se. Paskalintu. Mikä on keittelyni pyörä? Mä en tiedä minkä takia, mutta toi kuulosti jotenkin tosi vahvasti uhkaukselta. Just oh, ne tuli back. Jopa. Tähän päivä alkoi hyvin. Vittu, mä hain pyörä ja sit mä tuun ja tapaan sut. Ei, mä en puhuta mitään. Palaa, kun mä saan pyörät. Sanoit, kun mä hellästi satotan. Twin power is fantastic, sanoo tyttö, joka on couple Max and Joe. And they are twins. Oh no. Welcome to motherfucking Alabama. Twin powers are fantastic. Pokemon maailmassa kaikki on mahdollista, jos hallittu. No, niin, kuten se, että mulla on samassa tiimissä hyökkäyksessä Tommy ja Cheek. Ja kannustat. Mutta vain toinen niistä sanoo. Ja se en ole minä, koska mä sanon. Sä oot kirjallisesti wheezing. Accurate. Se on selekti se nappi. Mä jotenkin muistin, että sulla... Kun klavutin hakee pyörän, niin ei hyvää seuraa. Aika moi. Niin on, tietenkin se on selekti, kun ei tässä sovittu näppäimiä A ja B lisäksi. Ei! Se on oikeesti dark-tyyppiä toi Pupitar. Ihan vitun laitonta. Tää jäpän pää, kun tää pyöräilee, menee vähän silleen... What is love? Biisin tyyli. Kikidi, kikidi, kikidi. Saaks täällä pyöräillä? Mä kulutin ihan vitusti aikaa tossa typerässä tunnelissa. Joo, mä muistan, että sä tykkäsit heikkailla siellä. Mä yritin luomata sitä lattiaa, mutta ilmeisesti sieltä ei saa ilman item finderia mitään. Mä oon täällä vitun haamutornissa, niin tosta tuli äsken Wild Coast Sandstorm Whipped Up Storm. Hyvä. Haamu hiekkamyrsky. Ei, eiks mä saais prata 11 tota Pokemoni? Se on kato kuolleita hiekanjyviä. Ehkä. No mä menen kattomaan. Kuolleita hiekanjyviä. Siellä joku sun mummon tuhkat pyörii vaan. Oh, hei, se on metänki. Mitä mä saan sen ilman, että mä tapaan sen? Nappaatkin. Lyö sitä mut hiljaa. Mut ei mulla oo. Nyrkkä. Lyö sitä mut rakkaudella. Se on metan, kyllä se nyt kestää yhden joku takle. Ei mulla oo taklea. Kyllä se nyt yhden jonkun. Mulla on Sludge Pump Superpower. Odor Slutti. Onko sulla enempää kuin yksi Pokemon? On tietenkin. Ei, niin mä menin vaihtaa! Voi vittu teekaa!
Ei kukaan käskenyt. Ei, joskus sitä vähän se. Se on hyvä, kun mulle tuli toi Twitchin sininen ruutu tohon noin. Niin sit kun mä olin silleen, miten mä näin nyt Klavun, niin mä katson vain massastriimi kautta tuota pikkuruutua Klavun striimistä. Oi, mä pornasin se. Saa kato, Big Brain Moves. Älä kuole. Now it's a battle of attrition. Ei mun pallo, niin sä et pala. Toivottavasti sen lordi ei oo ottanut skilliä, mistä tulee attritioni vähemmän. Mitä se meni confusingiin? Jutu fat, oh yeah, se oli sen trash. Trashin takia. No tuplasti satuttaa itteensä tällä hetkellä. Oh fuck, täällä on ihan 5 Pokemonia, vittu mikä mulkku. Musta tuntuu, että mä en tuu saamaan tätä. On monta Pokemonia, homo. Saatana. This person is coincidentally gay. Certified gay moment. Se löi multa pussin pois. Mene nyt vittu sinne palloon. Metang is confused, so am I. Älä nyt lyö itses tapalta. Nokkasko se sun bussin senslesmassa? Se lensi seinää. Kaunista. Räjähti niinku päärynä. Nokkasen walles. Wally. It's what we call a walnut. Hehe, Deoxys, lol. Perus. Pyörähti kahdesta. Vittu ääni. Ha, Deoxys. Tuntuu, että Metangi kuolee. Älä lyö uudelleen! Ai saatana helvetti! Saatana paraa. Kestääkö se yhden burnin? Ehkä. Yes. Kai sä oot yrittänyt nappalla sitä klavu. Joo, koko ajan heitellä Pokemon palloa. The Jingo Scraw. Ah, pap, pap, ka ka ka, ka ka, skidiki pap pap, pap, and a poo poo p u d r r r r boom, boom, skaya, ah, do do koo koo dun dun, dun, poom, poom. Ai vittu, ai saatana toi botti. Ai vitu vittu. Oliko sieltä seksikkäitä Pikingslinnun kakkoja? Ai vittu. Tämä on su, supi ääni. Ai saatana, saatana. Ah, kiitos vaan Marsu Riisupista 24 kuukausi. Kahden kahka kuukautiset. Kiitos! Vittu. Miksi sä oot saanut subi? On mullakin ollut sun kanavalle subi. Joltakin lahjoitettuna. Ja Marsun kanavalle itse asiassa on kans ollut. Hyvä, kun toi Bigin giftisubi on varmaan mennyt jo joku vitu 7 kuukautta sitten. Niin. Voi jälkeen mulle viestiä, että mahdollisuus sanoa. Okei, okay, mä voin saada Piglet's Caveista Forretresi. Nice. Se on ihan hyvä. Se on joo, se on aikamoinen tankki. Sen takia tuo hyvä. Eipä siitä oikein muuhaa sitten olekaan. Onks se kauhean hyvä sitten, mä tiedän. No jos se eihän se edes oo Steel-typeä välttämättä. It doesn't affect! Oh boy. Sillä on ainakin aika kivat liikkeet. Se on hyvä, kun mä kiipesin tänne torniin ja sit se tulee päällä se level 30 ghost, mutta mä en edes pysty tekemään sille mitään, kun on näin saatanan. En näe näitä haamuja vielä, niin pitää suksin vittuun valeltu. Miks sä edes oot siellä tornissa? Ajattelin, että sinne ylös olisi päässyt ilmankin niitä laseihin. En muistanut, että siinä oli bodyguardisin ovella.
Tällä tyypillä oli legit Kyogre ja Deoxys. Ja semmoset rennot. Tai se oli vielä joku Bookcatcher. Se oli... Mä en enää muista, mikä se oli. Ace Trainer, se oli silleen niinku alun perin, mä en tiedä mikä se tässä oli. Akuma. Hmm? Missä on se paikka, missä on noita... Mitsi, missä sä olit äsken siellä pyörimässä? Ei, mä sain sen! Nice. Siis mitä? Missä oli oikein se paikka, missä sä olit äsken pyörimässä, niin missä kaupungissa? Se on siinä, mikä peliä oli, me ollaan jo menty. Ai saa. Sinne jonnekin kivasemmalla. Ei helvetti Marsu, mä nauroin niin paljon, että nyt mulla on limaa kurkussa ja nyt mä varmaan yskin koko loppupäivä. Marsu, mä käydä syömät ne limat pois. Onks sul tota... rypsiöljy... pöydällä? Juo sitä, niin se lima lähtee pois. Okei. Okay. Ja laita nenää kans. Pelkki hyviä ideoita. Mikä on... Turritresin nimi. Torretresin nimi. Turritres? Team Fortress 2. Ja mulle tuli Turritres. Vittu TF2. Kai se on sit Turritres. Valitse itse paras. The user distracts the foe by bending a spoon. No siinä vaiheessa kun Weezing... Siinä vaiheessa kun Weezing alkaa vääntää lusikkaa, niin kyllä mäkin on confused. Tää on normaalia fighting. Täällä on Reindish ability. Defense attack. Oikeesti tää on aika täydellinen toi, että on normaalia fighting, koska tää attack on tän isoin niinku hyökkäys. Nice. Tällä oli kyllä oikeesti aika helvetin kova tiimi tällä tyypillä, kun sillä oli Deoxys, Kyogre ja sit sillä oli vielä Flygon. Ei huono Flygon. Flygon on jotenkin hauskan näköinen Pokemon kyllä. Flygon on vitu jees. Mä löysin Moonstone. Mitä mä teen sillä? Moonit. Nyt on kyllä pakko käydä hiilaamassa taas. Kädellä. Ei saatana, kun tuntuu kivalta. Et tiedä, että se toimii. Se käsi vain. Joo. Muutettiin. Näin. Sitten tietää, kun alkaa mennä sokeeksi ja kasvaa liikaa karvotusta, niin sitten on mennyt liian pitkälle. Onko se väärä nappi? Ollu usein näin. Silloin tällä. Joo, mä en kauhean usein näe mitä. Yleensä silloin kun mä otan lasit pois, koitan katsoa pitkälle, niin mä en näe mitä. Mitä vittua? Oli tuolla sen, niin se rupes pelaa jotain mobiilipelaa. Ei ku, mä katsoin ton viestin. Mut li. En odottanut, että siinä oli ääntä. Niin, niin. No säkin voit pikin lähettää mulle viestin, missä on ääntä. Ihan jatkuvasti. Ei niin sillä saa ääntä, niissä on vaan henkistä kipua. Sä voit päästä niin itse. DIY-ääntä, että sä päästät kärsimyksen ääniin itse ja se tulee siihen videoon. Niin, Aku by the way, muuten se oli performer se. Jolla oli... No kyllä se aikamoinen performeri on, kun sillä on vitu legendary ja jotain pseudolegendaryä, niin voi pojat. No niin. Toi muuten ei oo vissiin randomais, toi antaa sulla aina masterballo. Joo, no stream. Niin jos ne on ihmisten antamia itemeitä, niin ne ei muutu miksikään. Joo. Ne on hardcodattu. Mä olin saanut yhden masterpallon aiemmin, niin mä luulin, että se oli, tuli jo siinä. Täällä on kaupassa joku muija, joka on silleen, että haluatko, että mä opetan sun Pokemonille counteri? Ja sit kun sä rupeat opettaa sitä, niin se opettaa Blizzardi.
That's quite a counter, I would say. Älä nyt huuda mun Pokemonille. Tuolta se vähän kuulosti. Mä en oikein tiedä, miltä mä haluaisin, kun Milotikin on mulla kaksi tota, niin kuin käytännössä samaa Psychic-tyypin liikettä, Hypnosis ja sitten on Hydropumppi, niin mä en tiedä, haluaisin mä korvata mitään niistä Lizardilla. Sitten tälläkin on näitä liikkeitä aika hyviä. Ja mä en ehkä näin pienelle tämmöselle vielä haluaisi päättää mitään Lizardia, niin mä vaan annan sen kyteet täällä näin, kunnes mä saan paremmin. Käy viemässä sille ihmeen Pokemon-kouluttajalle. Breederille. Breeder osuva kohta. Wow! Onks mä niin submissive and breedable? Joo. Okei. Okay. No, siit... Toiset en kyllä tiedä, mutta... Niin kummasta? No siit jälkimmäisestä. Niin submissive vai? Ei, vaan jälkimmäisestä. Niin submissive vai? Bikilla on nyt one track mind. He just wants to breed. And be submissive. Et sä näe, kun mä heilutan mun häntää jo täällä. Voiko sä olla lähettämättä mulle enää näitä twerkkausvideoita? Oot pulkin kaavaa ilma. Oh my fucking god, älä tee noin näikin. Sille, mä otan ton klavun vastauksen, kiitos vaan. Ei sitä putplukia näe sieltä. Sen verran isot kerrokset päällä. Se on... Se jää vaan niinkun katsojan mielikuvituksen varaan. Onnis. Siellä voi olla mitä tahansa välissä. Vaikka voi leipä. Mä olin just sanomassa samaa. Minkä takia molemmille tuli mieleen voi leipä? Se tai buffetti. Miettikää, kun se miettikää, kun sä vaan korvaat siinä buffetissa ne niin kun leivät persposkilla ja sitten se pelkästään se jäätelö on siihen persposkien välissä. Sitten sä voit nuoleskella sen siitä pyllyreijä ympäriltä. Niin, Marsu, nuoleskella vähän pyllyreijä. Toivottavasti siellä tarpeeksi hillattua pyllyreikää. Kaunista. Mut älä ikinä... Mitä se olikaan? Niin, aivan totta. Mikä se oli? Jos mä googlaan hillattu persereikä, niin sitä ei tule. Se on kyllä vaikeeta löytää nykypäivänä. Silleen niinku ihan maalaistuotettua hillattua persereikää. Oh, se varmaan. Hei vai Antidote, pääsit juuri täydelliseen kohtaan keskustelun paikalle. Rukinen hiilottu perhereen. Kolmen jyvän. Kolmen jyvän. Ai saakeli, sillä on lehtiä tuo liekkien keskellä. Se on japaniksi harakiri. Hiilottu perhereikä vai? Ei kun minä. Vassa nimi on japaniksi harakiri. Bad Wood explain all. Mikä on hillattu persereikä japaniksi on massan nimi. Katsotaan mitä Google kääntää ja sanoo. Mä olin just sanonut, että pitää katsoa, mutta okei, jos sä oot jo on the case, niin please do tell. Tää onnistuu katsotaan. Mä käännän sen suoraan suomasta. Ja, niin. Hillattu persereikä. Tsumatta Rokudenashi. Saanko mä kirjallisena se? And I close the valmiin. Mä annan kaiken sulle. Ah, kiitos. Jelly pille asshole. Se on just se, kun sä puraset siihen, niin yhtäkkiä se hillo lentääkin toiseen suuntaan. Vitun Tsumatta Rokudenashi. Toi kuulostaa melkein niinku... oikealta nimeltä. Ajattelin, kun sä läimäisit jotain perseelle, sit hillo vaan ruiskahtas persereijästä. Menisikö sä sanoa, että pillua ruiskahtas persereijästä?
Eikö sulta tuu? Muropaketti hakee peliarvostelijoita. Nice. Mä vittu, siellä on, siis muropaketilla on kyllä välillä ihan vitu saatana persreikä arvostelijoita. Hei, ehkä mä olisin se ainut hyvä. Niin sä oot se hillottu siellä. Hillottu arvostelija. No, elikkä mulle on maksettu kaikkein eniten developereiden puolesta, niin mä annan vaan hyviä arvosanoja. Jep. Jos sä käy! Luke katsoi Martsun viesti. Mitä se Martsu sieltä tekee? No, I mean, that's fine. Kumpikin käy. Ei saatana. Tää on kyllä niin kuin kaikista asioista, mitä massa on, niin toi. Jos sä kenät on takaisin suomeksi, se on tukkeutunut paskiainen. Mä oon kyllä aika tukkeutunut paskiainen kieltämättä. Ei saisi nauraa. Se sattuu. Ei vittu, sä käyttää superpoweri. Ei se tuntunut missään. Mä en saa henkeä. Tää vitun rotta huutaa mulle. Johtuuko se siitä tukkeutumasta? Joo. Sekin johtuu siitä tukkeutumasta, että tää vitun rotta huutaa mulle. Ei, ei nyt mä opin silti joku vitun paskan grovli. Vittu, saatanan tyhmä. Ei, ja sit siellä on Destiny Bond. Vittu, mikä pieni lortto. Minusta on lortti, että tää Destiny Bond on sun Bond. Mitä vittu on jäätyminen tekee? Onko se vaan, että sä et pysty tekemään? Lähteekö toi ikinä pois? Siinä tulee ilmoitus, että tee You Thawed Out tai jotain vastaavaa. Tai siis se Pokemonin nimi Thawed Out sitten, kun se elikkä lähtee pois. Elikkä se on käytännössä sama asia kuin nukkuu. Basically yes. Okei, mulla ei varmaan ikinä missään Pokemon-pelistä jäätymistä, tai jos on tullut, niin ei ikinä vaikuttanut mihinkään. Missähän levussa tää Turri Tresoppi lisää liikkeitä? Mistä sä muuten Antidote tätä näit? Mä voisin ihan mielenkiintoista katsoa. Oi saatana se voi. No mä kirjoitin vaan muropakettia peliarvostelija äsken Googleen, mutta ei sillä tullut mitään kunnollista vastausta. No. Onks se niitä etusivulla? Ui vittu, tulla Blaziken. Aurora Beam! Se on suoraan niitä etusivulla. Muropaketti.com etsii uusia pelikritiikoita. Lähetään hakemuksia sen nyt. No joo. Eiköhän mä nyt en... se on free. Ei kun jaa, mä menin... No freelance-työtä. Eikö se ole aina? No joo, siinä on vaan, että... Eikö se ole silloin niinku yksityisyrittämistä, joka meinaa, että veroprosentit on ihan vittu hullu. Onko freelance-ääminen mukaan yksityisyrittämistä? Mun mielestä. Ei kun niin, niin... Eikö se kuitenkin ole palkallinen sitä siinä? Ethän se itselle sitä satana palkkaa siinä maksa. Niin... Mut sä teet... Eikö se lasketa vaan lähinnä keikkatyöläisyydeksi, jos sä freelancet? Katsotaan. Täällä on joku duunitori joku paska. When Pokemon grow up, they get ugly, they shouldn't evolve. Jesus, mikä helveti... Mikä helveti Ash Ketchum sinä olet? Mulkvisti käyttää vieläkin saatana jotain 100-levelistä Pikachua, jonka statsit on kaikki miinus 50. On melodic. Joka kerta se yrittää levuttaa, evolvaa, Ash vaan pakkaa sen pieneksi Pikachuksi takas. Okei, se toimii freelancerilla useimmiten useita eri toimeksiantajia, joilla
joille hän työskentelee joko yrittäjänä tai verokortilla. Toiminimi lienee tyypillisin valinta freelancerilla vaivattomuutensa vuoksi. Vielä muutama vuosi sitten freelancerilla oli käytössä oma freelancer-verokortti. Verouudistuksen myötä tästä kuitenkin luovuttiin ja nykyään freelancer käyttää samaa yhden tulorajan verokorttia kuin palkansaajakin. Eli se toimii nykyään silleen. Eli sä oot ihan vaan palkallinen, basically. Verokortin lisäksi yrittäjän on tärkeää huolehtia vakuutuksista. Eläkevakuutus eli YEL on aina yrittäjälle pakollinen vakuutus. Määrittää eläkkeen lisäksi sosiaalietuuksien määrän. niin, eli tuossa on käytännössä se, että varmaan sitten ei saa niitä. Ei saa mitä? Ei saa justiinsa tapaturman vakuutuksia tai sairauskulun vakuutuksia. Niin, työpaikan puolesta. Niin. Niin, eli basically täytyy olla suomat vakuutukset. Niin, ne on aika kalliita sairauskulun vakuutukset. Mut hetkinen, sulla on siis pakko olla sairauskulun vakuutus? Ei, siis ne on vaihtoehtoisia. Okei. Okay. No siis onhan mulla itsellä joku vitu tapaturma kautta sairausvakuutus. Onhan mulla tapaturma. Onhan mulla tappoja tilillä. Mm. Mikä on Deathcoin, ei löytyy. Mikä on Deathcoin? Rich Kid Joe, no vissiin kun sillä on moottoripyörä. Se on niinku Bitcoin, mut vaan ruumiista. Ai siin. Niin, elikkä se on niinku virtuaalinen tappo. Ei se on vaan hyvin reaalitappo, mut virtuaalinen valuutta. Vital throw. No KDA on kyllä aika paska. Oi vittu saatana, se melkein tappo mun cheekkini! Herra jumala! Se melkein koski mun chiveen. Touch me chive. Viime. Koski mun chiveen. My chive. In my chive. He touched. My chive good. I will meteor mash him. Sex batang. Ei vittu, se ei ota edes damagea siitä. Mitä vittu? Sex batang. Vittu, mitä liikkeitä tällä? Täällä on joku voltta. Täällä on Voltagle ja Fire Blast. Mikä helvetti tätä Electabuzzia vaivaa? Ja se on psykiktyyppiä! What? Billy. Ei psykiktyyppiä, sori. Siis se oli Ghost-tyypin Electabuzz, jolla oli Voltagle ja vitun Fire Blast. Ok. Ei si. Ja vielä yksi level. Toinen pokemon sillä on Natu. Kai tää on joku vitun turbomurha pokemon. Okei, se kuuli heti, nevermind. Turbomurha. Mä päädyin turbomurhaamaan sen. Turbomummama. Et sä voi kysyä multa, että are you for real kid, kun sun nimes on Rich Kid Joe? Niin, no, se voit olla molemmat lapsi. Tässä maailmassa on vain yksi lapsi. Se ei ole minä. Minä teille lapset näytän. Me kaikki muuttuudetaan vaan 10-vuotiaaksi ja mennään Pokemon seikkailuun. Kattokaa tätä vitu muijaa tässä. Mikä tää Pokemon Center onkaan, missä mä oon tällä hetkellä. Kattokaa tätä tossa tekstiboksin päällä olevaa muijaa. Kun sillä on tommonen saakeliin grafiikka-efekti tossa sen pannassa, niin se näyttää siltä niinku se olisi joku kypärä pääsee. Siinä näkyy sen naamasi. Visiirin takaa. Se on semmonen niinku jos karatesta, jossa on semmos käytetty semmonen turvakypärä. Missä hemmetin karatessa käytetään turvakypärää? Jollain lapsilla ja semmosilla. Joo, kyllähän niin. Mut kun tässä on vielä semmonen visiirikin. Eihän niin semmoista. Ehkä se pelaa jääkiekko. Ja käy karate samaan aikaan. Niin. Mut sulla on varaa yhteen kypärää. Karate jääkiekko. Sitä mä kattelisin. Nyt paljon hauskempia kaikista urheilusta tulisi, jos sekoitettaisiin vähän ne. Niin, jos vaan annettaisiin niitä hakata toisiaan enemmän. Joo, vähän enemmän käydä steroidia.
jääkiekossa ihan kata toisiaan tarpeeksi vielä. Niin, mutta sitten osaisi jotain judoa. Mutta kun siitä saa aina joku ihmeen keltaisen kortin tai jotain, kun vedetään toista turpaa, mutta sen pitäisi olla silleen, että vahvi voittaa. Niin, jos ne saa niinku potki kasselle ja... Hakkaa toiseen semmoisen kuntoon, että toisella on yksi pelaaja vähemmän. Mm. Vihollisen shuppetilla on Wonder Card, ja sä käytti just digin. Oh no. Ja tää on trainerin battle. Etkö se voi... Enemy flashed his poistua ticket tilanteesta. Loistavaa. Siis vaihtaa Pokemonia, mut siis eikö se pysty vaihtaa Pokemonia? Niin, mutta en mä tiedä. Ah, no, se otti vedestä turpaa, eli se oli selkeästi Wonder Card turha. What up, bitch? Bonjour, I am a levator on this ship. I will be happy to serve you anything, please. Ah, le strong silent type. On tota... Olin kattomas nyt tos... perjantaina vai lauantaina olin kattoo sitä... Salibändi belli. Mitä mälli? What? Salibändi peli. Ah! Mälli. Niin, siellä pelissä joku Jyväskylän joukkueen ukko niin kuin kirjaimisesti joku 5 minuuttia siitä, kun se koko peli alkoi, niin se suuttui jostain pallojutus niin pahasti, että se otti, kun siinä niin salibändimailassa on se niin kuin, ylpe toinen kärki tai se, niin se otti sen ja tota... Varsi! Sille, no se, mikä nyt se onkaan, niin tota... Otti sen ja löi Jessen tota, joukkueen kapteeni tota, rintaa ihan täyttä silleen, että sillä tuli semmonen sen vitun käreen ympyrän jälki siihen niinku mustelma. What the fuck? Eli se niinku löi sille niinku snookerimailalla silleen. Niin se niinku silleen tökkäs sitä ihan niinku joku keihäs kädessä sitten veti sitä tai jotenkin taaksepäin, en mä tiedä miten, kun ei kerennyt näkyä sitä just siinä, mut sit se sai punaisen kortin ja se joutui lähteä pelissä kokonaan pois ja sain punaisen kortin ja sen vanhemmat löi sitä. No varmaankin. Mut silleen niinku kerenkin ilmeisesti joku 5 minuuttia pelaa siinä ja se kerkes suuttuja niin pahasti, et heitettiin pois pelistä. Niin on se kyllä aikamoinen vitun saavutus. Mä kyllä ihmettelen, että minkä takia just saakeli urheilijapuolella on aina niinku ihan helvetisti tällaisia ihmisiä, jotka vaan flippaa shittiinsä fucking immediately. Vapauttaako niin se urheilu jotain sellaisia saatanan aineita sun päähän, että sä vaan haluat tappaa kaiken? Adrenaliini juoksee kehossa. Vittu, kun sä pelaat saatana sählyä 5 minuuttia, niin sulla ei oo mitään oikeutta tuntea adrenaliinia. Tuli noista tuollaisista sisäpelihommista, niin jos koskaan joutuu katsomaan mitään futista, niin mä oon kyllä huomannut, että toi futsali on niin paljon mielenkiintoisempaa kuin perusnormi futis. Se futsali on niin paljon pienempi kenttä ja... Vähän nopeampaa peliä vissiin. Niin, ihan vitun paljon nopeampaa peliä ja sit siinä on just se mahdollisuus, että moket pystyy tehdä itse vittu toisesta päästä kenttää maalia ja tällaista. Paljon mielenkiintoisempaa kuin vittu ne saatana jalkapallopelaajat, jotka koskettaa toisen kättä, niin ne rupee heti makoilemaan maassa. On sellaista, ai sattuu. Mulle tulee aina vaan mieleen se Simpsonien läppä tosta jalkapallon pelaamisesta, kun Springfieldiin tuli joku jalkapallopeli. Ja sitten ne, se heti kun se matsi alkoi, niin ne kirjaimellisesti vaan ne joukkueet syötteli keskenään se siinä keskiviivalla joku vitu 2 tuntia. Sitten se yksi ihme, oliko se espanjalainen, se juontaja oli ihan innoissaan silleen, että ja Marcelo syöttää Rodriguezille, ja Rodriguez syöttää Michelangelolle, ja Michelangelo syöttää Marcelolle, ja Marcelo syöttää... Sitä vaan jatkuu vaikka kuinka kauan. Onnistu. Vittu, mä oon vihasen näköisiä. Mä en muistanut, että Dugtre on noin vihanen. Damn. Se on oikeesti muuten valmis purhaama. Jumalauta. Octazooka. Ensin mitä, mä nostan ne ilmasta ja... Tarkoittaako tää sitä, että niitä on oikeesti 8 maan alla? Mahdollisesti. My god. Minkä tekee tällä EV:llä huulipunaa? No kun se on tyttö. Se on vaan verta. Oh god. Se on just tullut kuukautiset. Se on kuukautiset. Miksi tää oli sen suussa? Älkää vastatko. Biologia on monimutkaista. Sen omistajalla trainerilla on ollut kuukautiset. Ei!
Why? Pokemon maailmassa ei ole varaa tamponeihin ja näihin kaikkeen, mitä tarvitaan, niin silloin on EV-kätevä. Ei huono. Eikö ne vois vaan laittaa housuista se vitu Cotton Ball Pokemoni? Ei varmaan tässä generaatissa ole. Vittu, justiinsa joku aika sitten Pokemon käytti muuhun Cotton Sporen. EV on puhaltanut Cotton Sporen sen billu. Mä oon aika varma, että tää on mies. Luulet vaan, sä oot sies. Siedin vähän mausteisempaa ruokaa. Assumoitko nykypäivänä, että se on mies? Voi vittumas. Mikä tehos pois on, niin? Hiekka. Ground ja Psychic. Niin, Psychic oli kaas. Mennään heittää peipposka siihen. Elää poisona. Sitten Sabrina meni vitu runkkari. Vitu runkkari. Saatana. Ihan oikeesti. Tietikö? Latios! Latios! Minkä tekee näillä kaikilla jotain legendaryjä? Mitäs mutta Massa, kun sä sanoit, että sä olit niin DJ-juttuja tekemässä silloin joskus? Mm. Niin, oliks niissä peleissä siellä, kun mä olin tänne, tai siinä pelissä, niin siinä tämä oli helvetin outoa, kun siinä oli se Jyväskylän kotijoukkue, mikä vittu sen nimi nyt onkaan. Niin ne kun tuli sinne, niin siellä oli kauheat teemamusiikit ja kaikki, ja koko yleisön piti taputtaa niille, ja mitä kaikkea paskaa siinä oli, että mitä niin kuin olisi pitänyt tehdä. Ja sitten kun Jesse joukkue tuli, niin siinä oli joku vitu Stock Royalty Free kappale, kun niillä ei ollut mitään niin kuin niiden troopersin mitään kappaletta tai muuta. No siis jos... silleen, että joo, noin on troopersit. Jos joukkue halusi submittaa oman biisinsä, niin sit se soitettiin, mut jos ei niillä ollut sellaista, niin sit se ei ollut. Mut toisaalta ei siellä... En mä kyllä muista, että olisiko siellä kenelläkään joukkueella ollut mitään temee. Mä vaan soitin aina, you know, mulla oli omat playlistit tietysti, mulla oli oma läppäri siellä, niin mä soitin sieltä vaan omalta playlistit musiikkia, ei sinne ainakaan mulle kukaan submitannut mitään biisejä soitettavaksi. Eikö se oli jotenkin niin helvetin outoa, kun aina kun se vastustaja tai niin kun se kotijoukkue siellä sai maalin, niin sit se oli kauhean säätänä maalimusiikit, että ei vittu kun noin huonoin noin toiset iänne, mitä siinä sanottiinkaan. Ja sit jos se joukkue voitti, niin sit sieltä tulee joku just vittu rajoitettiin kappale soimaan. Ja mietin siis... silleen, että koska tää nyt on. Tää oli vielä semmoista aikakautta, että silloin ei ihan hirveesti, no en mä tiedä onko se nykyäänkään mikään juttu, vähän riippuu, mutta ei siellä niinku ollut mitään juttua siitä, siis mä soitin ihan täysin vitun copyrightattua musiikkia omalta läppäriltä, omista playlisteistä, ei mulla niinku, en mä edes miettinyt sitä, että joo, tästä no, voisi tulla joku oikeusjuttu. Ei noista tolla siis. Mun tietääkseni ole ehkä sitten just jotkut semmoiset vähän isommat. Semmoiset oikeat tapahtumat, missä on sisäänpääsymaksut. Ja sit se on eri juttu. Jep. Kun siellä pyörii enemmän rahaa. Jep. Mut se oli just ihan silleen, että mulla vaan oli niinku tyyli, jos tuli maali. Siis mulla oli se playlist itse asiassa, mulla soi siellä koko ajan. Niinku se oli mulla koko ajan päällä. Ja sitten kun tuli maali, niin mä vaan nostin volaa silleen, että se mikä biisi siellä silloin soikaan, niin sit se soi siihen maalintekohetkeen ja sitten taas kun peli jatkui, niin laski volat pois ja yleensä sit sen jälkeen, kun siinä oli soinut se yksi biisi, niin sen jälkeen mä vaan painoin saman tien seuraavan biisin soimaan, että jos saman tien tulee uusi maali, niin ei soi niinku jatkuvasti sama biisi. Mä sulle vittu Cherry Pie näytän, saatana. Siinä ole hyvä. Oh yeah! Erittäin hyvä Cherry Pie oli. You insolent pup, how dare you parchin. Kuulinks mä vähän kuitui tossa? Kuulinks mä kuitui? Claire Kate. Satan. M. Wow! Wow. Se oli mies. Et sä voi assumoida toisen sukupuolta. Just kyllä mä sen ite assumoit, se on. No, mutta te valititte mulle. Niin, mä opin vanhemmilta. Pitää assimiloida sun vanhempia sukupuolta. Lopun vanhemmat näyttää sitä, että miltä penis ja pillu näyttää naiselta.
Vitun Aku, sun täytyy assimiloida sun vanhempien sukupuoli. Oi vittu. Mä oon sä tukenut koko ajan kaikkeen. Ja sä valitit mulle siitä, että mä meidän sä tukehtuu alussa. Sä oot tommonen tukahdutettava. Etkö ne olikin mulla se aiti? Yritetty lapsesta saakka. Ois. Oh no. Nukku sun huoneessa. Oh no! Anteeks mitä? Nukku sun huoneessa. Joo. Ah, tää antaa mun nukku sen huoneessa. Mulla oli Snorlaxin tilalla Miltankki, niin se sopii jotenkin ihan yhtä hyvin. What a bitch. Mikäältä nää saartanan lehmät on jäänyt tänne? Saartanan on koko se keskellä tietä, vittu. Koko laituri menee perkele. Rock blastaa se sieni cheek! Sitten joku nainen vaan kattoo sua loukkaantuneena, aina kun sä puhut siitä. Miks täällä helvetin sienellä on kiviä vesiliikkeitä? Koska se on... No, missä vitus ne kasvamassa, hä? Niin. Sieni, säkivissä. Niin. Sienisäkissä. Vesi tunnetusti kasvaa sienissä kivissä. Milloin Pokemoniin tulee sienityyppi? Totta, ei oo mikään kasvi se. Paras. Mut siis niinku... Paras olisi sitä sienityyppiä todennäköisesti, niin. Jos sellainen olisi. Mietikää sitä, että lentotyyppi oli alun perin bird type. Mutta sitten ne tajus silleen, että ei vittu, tässä pelissä muuten on ihan helvetisti muitakin lentäviä asioita. Ei meillä voi olla tämmöistä Pokemon-tyyppiä. Metango on oikeasti lintu. Hei, täällä on joku jepe, joka etsi Moonstone. Tehän Metango on lentotyyppi. Moonstone. Tämä vitun Gymleader opetti mulle, miten vitun lusikko Metango lentää. Sillä on leviteit. Eikö se lentää? Hetkinen, sanoiko Miki... Sanoiko se justiinsa äsken, että joku gymleaderi opetti sut lusikoimaan? Joo, se opetti mulle, miten lusikka väännetään. Se vähän väänsi sun lusikkaa. Joo. Se oli vaan silleen tämmöinen. Mä näytin sille mun lusikkaa, mutta se oli silleen, että iikki, ja sit se vääntikin sitä, ja nyt mä olen sairaalaan. Nyt se oli enää iso lusikka, nyt on vaan pikku lusikka. Älä vittu tee semmoista liikettä, vitun tyhmä lintu, saatana kusi... Oh, vittu, mä melkein kuoli. Nehän se meidän rentoreaktio. Sä raivostuit enemmän siitä, kun sä teki sitä liikettä, kuin siitä, että sä kuoli. Tää ei ole normaalia. Tää on sairasta. Tosi sairasta. Oha, ohaa se. Nyt mä en ota kyllä riskejä Tomi tuu kentälle. Mä haluu. Nyt sä yskit sen linnun päälle. Et myrkyty nyt. Älä nyt saa sitä koronaa uudelleen. Klavu on selkeästi pois. Voi vittu! Puolen vuoden suojaa ei ollutkaan totta. Mä saan awakeningin. Unwanted awakening. Mitä? No, mä löysin roskiksi Silks Scarfin. Heräsit uskontoon laivalla. Heaven Love Orb. Se on paikka, missä vois herätä uskontoon. Niin, missä roskiksessa? Ruotsin laivalla. Sielläkin. Ruotsin laivalla roskiksessa. Okei, kellä on eniten normal typein liikkeitä? Hetkinen, miksi Lovely Kissin tai vittuun tekstiä, että they use it forces a kiss on the foe with a scary face that induces sleep. Mitä vittua? I don't like that. Minkä takia se on with a scary face? Ja minkä takia se on force? Ja minkä takia se on forces a kiss? Siinä tulee, mikä se Hollywood-ihminen oli, joka on saanut paskaa niskaan? Bill Cosby. Weinstein justi. Michael Jackson. Näistä aika monta. Se on Weinstein. Mitä minä tarkoitin. Mikä se oli se ihmeen Price is Right -ohjelman
juonteja, joka tykkäs pussailla niitä naisesiintyjiä. Ei esiintyjiä kuin kilpailijoita. Oliko se just Price is Right? Se käyttää Oh no! Toivottavasti sun pöllö kestää tämän. Oh no! Sun pöllö ei kestänyt tätä. Se vitu huora penikka. Ei! Mä en edes tiedä miksi kutsun sun pöllöä, mut ei. Kyllä sun nyt pitäis tietää sen nimi. Sehän on ihan selkeästi vaan. En edes aio yrittää tällä kertaa. Ei. Oi vittu, ihan oikeesti. Selkeästi hän toi laustaa Siege. Lausutaan miten? Siege. Me ollaan mietitty, miten se kuuluu lausua. Vittu, mä en ymmärrä, miksi se on kirjoitettu niin vieläkin. Change. No, sillä on kyrpä drossi. Mä olen sillä vähän vibraa. Vibrasin sen melkein kuolemaan. High jump kick. Peippas kai välitä sun potkuista. Peppaska on niin matala, niin se high jump kikki vaan menee ohi. Vitu määletti. Ajattelin, se olisi oikeasti se syy. Peipposka, mitä sinä sanot tähän asiaan? Do you have a rebuttal here? Ajattelin, jos olisi niinku oikeasti... Niin ajattelin, jos high jump kick ja low jump kick, tai niinku low kick, tai ne. Olisi silleen, että jos sun Pokemon on tietyn pituinen, niin sit se vaikuttaa siihen. Itse asiassa low kick vaikuttaa... Sillähän on, sehän vaikuttaa paino. Mitä painavempi Pokemon, niin sitä enemmän damagea low kick tekee. Make sense. Mä oppasin paljon damagea sit. Vittu, mä painan koko ajan väärä nappia. Niin, kun mä olit sitä Rocket Hideoutissa äsken. En. Mä vedin sen jo joku aikaa sit. Vittu mun pöllö. Ei, onneksi. Mä tein heti uudestaan se Silphkou kans. Mikä on täällä niin itse. Onneksi mä sain ton turritressin tässä näin, niin se vähän tasapainottaa. Mut taas ollaan vittu neljäs Pokemonissa. Okei, mä menen uutta Pokemonia hakemaan nyt. Mistä otan kaikki muutokset nyt? Katsotaas. Massaa kyllä tässä kohtaa, että tästä saa aika paljon kaikkea uusia Pokemonia napattua. Se on ihan jees. Asunbarilla voisi olla Pokemon-maailman tamponi. Lause. Vai. Joo, tukiks sä tämän pallon sinne sisälle ja... Tää on muuten mun toinen pöllö. Tuonne asumarille ja sitten joku toimessa. Tuonne asumarille sisällä ja sitten joku sun kaveri... Ja voidaanko keskittyä siihen, mitä Klavu oli äsken sanomassa? Niin Klavu, mitä sä yritit äsken sanoa? Tää on mun toinen pöllö, joka on kuollut. Ah, well, that's sad. Haluatko sä kuulla ton sitten? En. Paljon mieluummin. No niin. Eikö siis mä nimenomaan en halunnut kuulla sitä sun juttua loppuun. Palataan sitten takas siihen. Ei. Ei. Just no. Ei vittu, mulla on shiny Asumarill. Se on se aika kuusta. Mene nyt vittuun. Kirjaimellisesti. No niin. Se katsoit tuon Asumarillin ja ajattelin, mene nyt vittuun. Mä heitän sen nyt Great Ballin. Palloa se menee tässä tapauksessa. Ei, kun menet sinne! Ei, kun älä minua lyö! Hei, älä tapa Kaosponia, mitä vittua? Wow. Multakin kuoli jo. Sun 29-levunen Dragon Omastar. Mistä mä oisin voinut? You know what they say about sailors and battling? Mut Aku, eikö sulla ollut kaksi? Mitä? Eikö sulla ollut kaksi Kaosponia? En mä tiedä. Mut tää Kaosponi kuoli. Eikö niin, sillä oli kans Teemu. Eikö sulla ollut... Teemu-niminen Pokemon. Vittu, mulla on kuollut nyt porukkaa tänne.
Pitäisikö meidän tehdä yksi niistä Victor Conditioneista, että kenenkä Teemu selviää loppuun asti? No, meillä on kaikilla kuollut. Onko sullakin kuollut? Joo. Eikö hetkinen, onko mulla kuollut? Mulla on Teemu ainakin nyt mukana, mutta mä en ole varma, että onko mulla ollut kaosponi ylipäätänsä. Katsotaan. Siis Aku on ainut, jolla on ollut mun mielestä kaosponi nimellä suoraan. Anna Marille, Monki. Ass-cheek, wieldelijä, boomshoe, puuslaa, smarmu, pooper, bumbo. Satanen kaosponi, miksi menit kuolemaan? Eipä. Ei ollut edes kattomassa omaa kuolemaansa. Ei se halua nähdä sitä. Joku piru omas tartulla ja vetää ultragen. Oliko se niinku tyyli eka liike, mikä se käytti? Ei, se oli toka. Mut käyn vapauttaa mun pöllä. Mut etkö sä tiennyt, että se oli... Siis ekan liikkon jälkeen sä et vissiin tiennyt, että se oli Dragon Type? Kyllä mä tiesin, mut... Se eka liike ei olisi riittänyt tappaa sitä. Hetkinen, mitä tyyppiä sun Skizor oli? Dragon. Then why didn't you change it? Ois varmaan pitänyt, mut mä ajattelin, että se on niin paljon isompi levuuden. Ja se eka liike ei tehnyt vielä niin paljon levuuden. No joo, mutta kun ottaa huomioon, että nämä vitun liikkeekin on täysin randomized, niin sieltä tulee joku niinku fucking sen kyseisen tyypin ultimate move aina. Se. Oh god. Okei, mikä asuu Marillelle nimeksi? Anna Maril. Meillä oli jo Anna Maril. Niin, sen takia se Anna Maril. Okei. Se on se sisko. Okei, Legosta mä siskonsa kuoleman. On. Niin, kyllä. Hei, et sä voi tapella heti, kun mä tuun. I like feisty kids like you. Et sä voi tapella heti, kun mä tuun. Se on kyllä niinku kaikkein parasta justiinsa, kun paneskellu naisen kanssa sängyssä ja sit saman tien vaan niinku fightti päälle. Vetää sua ihan heti spadduun. Bobby haluaa saada vähän lapselta. Anteeks? Onneks mulla on Teemu. Anteeks! Teemu auttaa aina näissä saavitilanteissa. Silloin... Onks toisen... Hetkonen, onks toisen oikeen väri vai onks toi tota... Shiny? Beautifly. Beautifly, odotas vähän, mulla on itsellä Beautifly. Joo. Se on tosi haaleen värinen tässä. The fuck? Jännä näköinen. Ja samannäköiset. Onkohan mahdollista, että trainereilla voi olla shiny? Mä en oo ikinä nähnyt. On se kai. Mun mielestä se on mahdollista, mutta... En oo kyllä tainnut itekään nähdä, eikö? Mut eiks joissakin peleissä esimerkiksi se himeen alku-encounteri, mikä tulee aina, missä on, you know, tyyliin se, niin eiks joissakin generaatioissa se ole shiny locked, että siihen ei voi tulla shiny? No se voi olla, että joissain se voi olla locked. Mä tiedän, että joissakin, ainakin ainakin tyyliin Rubies ja Sapphireissa mä tiedän, että siinä voi tulla shiny poochyena, mutta mun mielestä joissakin generaatioissa se on shiny locked, ainakin se, että siinä ei voi tulla. Niin mä en tiedä, että onko trainerikin sitten shiny locked. Ei, mä löysin rare candy. Se voi olla. Tän oudon miehen hytistä. Me miehen hyttiin löydä karkki, syö se. Erään miehen hytistä. No mä hakkasin se jo Teemun kaa. Se on kaikkein parasta oli... Oi vittu, mikä se oli. Ja sulla on tää. TM46-furikatka. Ajattelin, kun sä oot niinku yrität nauttia sun yhtä rare candy, mitä sulla on, ja sit joku lapsi koputtaa sun ovelle ja vetää sun turpaa ja ottaa se karke. Ei se edes koputa, se vaan tulee sisälle. Sit se on silleen, että I like feisty kids, ja sit
Teemo hakkaa sen ja sitten tota, otan sen karkin. Hmm. Mä tykkään lapsista, jotka tulee itsestään. No, a child comes out of himself. Niin. Kutelo. Keitä lisää. Se oli jotenkin häiritsevää X:ssä ja Y:ssä, kun siellä oli se yksi jätkä, joka antaa sulle O-Power nimisen asian, ja sit se on vaan, sä menet sen hotellihuoneeseen, se jätkä on siellä hotellihuoneessa, semmonen vitun lihava pinkkiin pukeutunut mies. Pikkupoika tulee sen huoneeseen, ja se on vaan silleen, let me teach you about the O-Power. Ja sitten ruutu menee mustaksi hetkeksi aikaa, ruutu tulee takaisin päälle, I have taught you about the O-Power, ja sitten kun mulle tulee vaan O-Face mieleen aina siitä O-Powerista, silleen niinku, Kersa on vaan silleen suumuikeena sen jälkeen. Se on vaan jotenkin niin hirveen häiritse. Mä mietin silleen, että kenen vitun mielestä tää oli niinku hyvä asia laittaa tähän videopeliin. Ollaan se nyt ihan kiva. Chaos Pony. Mä olin ihan saatana innoissa, just kun sä oot saatanut Dragon's Kisori, mut sit sä menit kuolle omasta äärellä. Täältä ois voinut saada larvitarin. Sä olit ihan siisti, mut mä saan sun tilan Charizardia, niin voi haittaa niin paljon. Mitä vittua? Tää larvitar on karhee. Jos nyt mut nyt joku kuolee, niin mä saan Hellraken, niin se on vähän huono. Toi on vähän harmillista. Joo. Toi joo kyllä. Ikävää, kun näin käy. Nyt mä sain massa. En tiedä, oliko tää käynyt niin hirveen hyvä trade-offi. No, tää massa on saatana poison fire. Täällä on reikuasa täällä saakeli pusikossa. Se on se yksi DLC-bossi Dark Souls 2. Mikä on Frenzy Plan? Täällä lyö saatana, ai! Okei. Okay. Frenzy Plan tehdään Bulbasauri se erikoisliike. Ai vittu saatana, kun se teki kipeetä! Niin kaikki se on se 150. Korkeeks. Pimeuni! Mäkin otin hitin Frenzy Plantista just. Sattui ihan pirusti. Matey, you're walking the plank if you love it. Tomi, älä missaa senkin tyhmä pallo! Niin mä. Ai! Saatana, tyhmä pallo, Tomi. Ei, se on paska. Se on paskaa! Pallopää. Se on kankaa! Mä sulle Tomin pallot näytä. Se on kankaa! Kaikuuks tästä? Vähän. Mut sun ääni on vaan niin voimakas. Mä en halua olla tää puskas enää. Tää lohikäärme sattuu. Voit ampua itses. Aijaa. Cast formi. Hei, tissi Pokemon. Sillä on isot jynkyt. Ne jynkyt? Heitin sen maahan ja se räjähti. Vähän niinku se päärynä. Siinä meni. Näin käy välillä. Ark, Eaten by a Kid. Ark. Niin. Kääkö vitun kalahtäjääpä? Alma Pokemon Art from Sea, katsotaan kuinka totta se puhuu. No niin, Pinsir, well, I'm pretty sure that isn't from a sea. Vittu, valehtelua passi. Tää on lopussa jossain meressä, se on vaan napannut sen. Jep. Tää vedessä ui koira. Tää siistiltä. Sä vittu, tällä Spearolla on Thunder Punch. Vittu vaan tuli ja löi sua. Ei se mitään, mä otan sen kiinni. No okei, okay. No en mä kyllä tiedä, ei tuokaan oo vittu vedessä. Onko varma, että on rotta hukkuis? Se on löytänyt vain jonkun lankun, joka on jostakin uponeesta laivasta ja siinä on ollut rotta. Tää on nyt mun. Jätetäänköhän jotain plusleisun muita ja näin niinku leivänpahdin itsemurhavälineenä, kun sä meet ammeeseen sen kanssa. Halaat puut. Siitä... Samaan kun sä meet ammeeseen. Siitähän on se joku ihmeen meemisarjakuva, missä tyyli joku menee Pikachua halaten, istuu kylpyammeeseen. Sitten sanoin, että Pikachu just Thundershock. Sillä oli Absol, Plusle ja Machoke. Se oli kaikki löytänyt vedestä. Machoke ui sieltä, sillä on speedot jalassa. Toi Machoke on ollut vaan niinku hengenpelastajana jossain vitun rannalla ja se on mennyt nappaaseen. Joku kersa hukkunut samaan aikaan. Onko pelastaja? Joink.
Okei, mikä on Spiron nimi? Eero. Mikä? Eero kyllä jo aika hyvä. Eero. Niin, Spiro, Eero. Eero! Eero. Laamanko niin saatanan kova pokema? Pitkään siitä. Ole hyvä. Muistan, että Rubyssä Sapphireissa... Rubyssä Sapphireissa toi Swalotti oli mulla yksi varmaan tankeimpia pokemoneja. Käytyi sitä tosi paljon. Swalotti! Yes. En ole sitäkään varmaan koskaan käyttänyt. Ihan hauska. Swalotti on ihan pitu jes. Ja Altaria! Meinasitko ihan OG Ruby ja Sapphire vai sitä Omega? Mä en oo pelannut niissä remakeja. Mä muistin, että sä just pelasit Omega Ruby. Nope, mä oon pelannut siitä generaatiosta ainoastaan X. Eiku hetkinen, Y. Koska mä en koskaan ollut pelannut Ruby ja Sapphire, niin mä hommasin sen Omega Ruby. Ja pelasin sen. Mä pelasin sen Alpha Sapphire silloin. Mulla on OG Ruby. Game Boy Advancella. Ei se nyt mä omistan ne molemmat. Tänne mä omistan Emeraldin, Rubyn, Sapphiren ja Alpha Sapphiren. Pystytkö pelaamaan niitä millään? En kai enää. Tai ehkä. No, aika säällittävää. Vanhempi on jossain, niin en oo. En kai. Tapahtuuko jotain kauheita, jos mä menen tänne yläkertaan? Ei. Tää tulee jossain varmaan se rival battle. No niin, se oli siellä jos oikeassa yläreunassa, muistaakseni oli rival battle, mutta älä nyt kuotee mua tässä. Okei, jos sä valehtelet, niin mä kuoteen sut ja sitten mä murahan. Klamun polkuperä on valmiina. Oh no! Okei, hei, mulla on 6 tiimin tällä hetkellä. Mutta kuinka kauan se on? Seuraava kysymys. Mä oon pikkuhiljaa korvaan näitä mun vanhoja pokemoneita. Vittu, mihin mä saan? Ei saa. Onko fluff kuus? Check out what I wished. Fished on, up. Onko fluff uus no. Pokemonaku? Ei, fluff on vanha. Se toi tota... Mä korvasin... Pelitreenerist teisi. Flavuliemassa uusia. Jääpä kalasti Blastoisen. Ui juma. Nätti. Vesi Roselia ja Poison Fire Charizard. Poison Fire Charizard on kyllä siistei. Blastoiset. Mun yks lempipokemone. Ajattele kun sä olisit oikimassa ja tulis vittu Blastoisen ylös. Jeesus Kristus siin paskas housu. Ne vittu piiput nousis vaan. Paskoisit sen piippui. Niin se pystys ampuu. Eikö se vaan ampuu sua paskaa samalla kun se räjäyttää sun kasvot sisälle hydropumpilla? Eikö Shadow Punch oo Ghost-tyyppiä? Oh. Ai kun niin, joo, toi Dark oh. Tää mun cheekki, niin mä unohdin kokonaan, eikä normaali. Tää mun cheekki niin ei oo normaali. Mun cheekki tän Dark-tyyppi. Vittu Janoma näyttää tässä pelissä tyhmältä. Mä sain pesee sen persettä, niin sen toki se cheekki tän Dark-tyyppi. Oh no. Jos joku saa Janma, niin sen pitää nimetä sen Jansaksi. Mä voin sanoa, vittu Jansa näyttää tyhmältä. Wow. Fucking rude. Destiny Bond, älä tee näin mulle. Mitä se tekee? Ei, älä tee näin mulle. Jos sä tapat sen nyt, niin se kuolee. Oh, it doesn't affect. Anni, se ehti vielä ennen sua. Voi pojat. Jep. Mitäs tota... Se ei ottanut fightingista mitään. Mm. Sitten se on ghosti no. Varmaankin, jos se ei ottanut fightingista damagea ollenkaan. Ei taas. Terveydeksi. Terveydeksi. Kaikki vaan sieltä haluu klauttia, kun ne sanoo heti klaulle terveydeksi. Se oli tää nyt röyhkeä, joka ei sanonut. 4 ihmistä on päällekkäin terveellisiä. Piki vaan naura mulle. Niin. Piki pitäis heittää oja. On jo. Oja striimi. Sinnekö se muutit? About. Muutin kylläkin. No en sanokaan.
Kyllä kaikki tietää, että sä asut Vantaalla. Kyllä kaikki tietää, että sä asut Turussa. Just tommonen turkulainen. Täältäne aura ei ois varmaan yks. Täällä mä aurailen. Ja jokelen. Ty jos mun cheekki nyt kuolee tälle saakelin limakasalle, niin voi pojat. Ei ole limakasalle. Ja se on vielä kakkonen niistä. Ei saatana. Et sä loppuun posket. Oh no. Vittu, täällä on acid armor. Vittu, mikä paskanen. Jesus. Miten massa kuulostaa kipeämmältä kuin klavu ja klavulla korona? Mulla oli korona. Hetkinen, milloin sulla oli korona? Silloin kun mä olin kipeänä. Milloin sä olit kipeänä? Pari viikkoa takaperin. Asiasta kolmanteen. Mä oon aina miettinyt, että noi Tropiuksen banaanit näyttää tosi herkullisilta. Mä oon aika varma, että niistä on sanottu jotain, että ne on joku suuri herkku jossain Pokemonin ampumaalla. Katsotaas. Tropius, let me taste your banana. Mieti, kun sun kehosta kasvassa tai herkullista. Mun kehosta kasvalla kullista. Hetkinen, what? Siis jotain herkullista. Niin. Joo. Ei, in Alola, its fruit is especially sweet compared to those in other regions. Näin siitä on sanottu. These yellow banana-like fruits can be picked and consumed by other Pokemon and humans, and grow twice a year because of the rapid production of sugar in Tropius' leaves. Okay, yes. Its feet have toenails the same color as the fruit. Onko näin? Kun sä vahingossa syöt sen varpaan kymmen. Joo. Ei tämä ollutkaan Tropiuksen hedelmä, tämä oli varmaan kynsi. Kuinka paljon... Kuinka paljon sun pitää trippaa palleen, että sä luulet sen varmaan kynsin bananeista? No... In Alola, Tropius is delicacy. Hyvä itseäsi tyhmä. Tosi töykeästi sanottu Pikille. Niinpä. Mä sanoin sen sulle. Ai! Tääkin runkkari pois. Satana. Sä voi sanoa noin kaksi Pokemonia multa. Ei kato, kun mulla ei ole yhtään Antidote. Oletko sä nähnyt sitä videoa, jos tota Jerma yrittää jotain esittää silleen, että se niinku läpsäsi itseä kasvolle, mutta sit se, kun kattoo itseään niinku webkameran kautta tai niinku tietokoneen ruodut sitä, niin sit se tekee sen liian pitkälle, että se läimäsee itseänsä täysin kasvoihin. Eikä se muuta. Vitu hyvä. Ei, mulla oli näkään Antidote. Nice. Onko se sun seuraava Pokemon? Jos se on spittaalinen, niin joo. Spittaalinen. Siitä niin hyvä video. Okei, uusi Pokemon. Aika hyvä. Miksi olet niin päin? En mä kauas. Solrock on kyllä ihan vitu. Se on tylsän näköinen ja vittu muutenkin tosi tylsä Pokemon. Sekä Solrock että Lunatone on aika meh Pokemoneja. No just ihan semmosia saakelin, mitä kukaan ei käytä, koska ne on niinkun tyyliin yhden muodon ei koskaan evolvaava. Ja niille ei oo kummallakaan oikein mitään ihmeellistä liikettä. Mä krittasin se. Oho. Oh no. Mä haluan usein se peli nyt sen takia, että se tappoi ton vahingossa. Aina. Mut se oli kyllä vahingossa. Mä ajattelin, että kyse nyt selviää yhdestä, mut sit sieltä tuli tietenkin kritti. Voi ei. No mut enpä kyllä sit rehellisesti kauhean harmissa, niin on. Olkakin hyvää pukeva. Sä voit tulla helliin sen ruumista. Ota se hellästi. Kristiine. Raijaa Solrockin ruumista vaan pois, niin semmonen vitun kivi, jota sä vedät perässä. Että sä jaksat pitää sitä sylistä tai pitää, kun se on vaan niinku kivi kimpalle, saatana. Eero learned lovely kiss. No niin. Au. Massat ja Eeron villit illat.
se pakottaa suukkoon. Jakki vanukas. Mä en nauti tästä. Massalla on villit, villit. Niin hetkinen muuten, löysikö sen pikisen EXP-sharen vaan randomisti jostain maasta? Mä löytyisin sen täältä Rocket-paikasta, niin en mä tiedä, pitäisikö se täältä tulla ylipäätänsä vai ei. Mut siis oliko se maassa? Mä sen sieltä toisesta Rocket-paikasta. Se oli... Kun EXP-sharehan pitäis saada siltä ihmeen Professor Oakin apulaiselta, joka antaa sen sulle, kun sulla on X-määrä Pokemoneja. Mulla se oli pensaassa. Se oli minulla pöydän päällä. Voi vittu. Mulla oli yhdessä niistä tätä kukkajutuista, mitä siellä on seinän vieressä. A lucky punch, a glove to be held by a chance. It raises chances, critical hit ratio. Interesting. Mä luulin, että toi oli liikaa. Mä ihminen, että miksi se meni mun items pouchiin. Se, jos sä käytät sitä silleen heität sille. Kristus, tällä larvitarhoilla oli drillpekki. Onhan sillä drilli sen päässä. Niin. Ajattele, kun larvitalo lähtis juoksemaan sua päin ja sit se vaan niinku yrittäis tolla mitun piikille teki sua. Mieti, kun se lähtee juoksemaan sua päin, hyppää ja alkaa vaan spinnaan villisti ilmassa. Mitä vittu sä teet, sä kuolet? Larvitar itsessään, sekin painaa varmaan joku saakeli 250 kiloa. Mikä tahansa Pokemon tekee melkein mitä tahansa tässä näin sulle irvistä puolta. Ai ja näköjään joo, Tropiuksen noin varpaat on kullattu. Jos ei muuta, niin sun tulee ainakin uusi pre-existing condition sun vitun insuranselappuihin. No se. Missä levelissä ei Aeron levela tai evolve? Eikö se ole joku vitu 30 ja jotain? Ei, kun niin, sulla on Lairon. Laironhan evolvaa vasta joskus 40 tai 50. No voi vittu. No, se on varmaan joku 40 päälle. Mä oon missannut nyt 4 Thunderia. Tää Big Dig Bean nyt kävi mun kimppuun ja se käyttää muun sporeja. Voi vittu, Big Dig Bean nukautti mut. Nukautti. Miten voit mennä nukkumaan vittu Sandstormin aikana? Miksi? Jos sä haluat knockout ja nukuttaa, niin sit sä oot nukautti. Eikö Sandstormi ole ihan täydellinen tuutulaulu? Ajattelen, kun sä oot silleen, iskä, voit sä noita mulle sit tuutulaulu? Okei, ja sit sä laittaa vittu Sandstormi soimaan vieraan. Tiki. Ja sit vielä justi se joku saakeli 10 tunnin versio, et se vaan paasaa koko yö. Saadaanko me sen vielä jonain Nightcore-versiona? Hyi vittu. Nightcore on kyllä varmaan hirveen paskakerran, mitä on koskaan keksit. Hei, tiedätkö mitä? Mun tyhmä lintuni kuolee nyt. Tää pusikossa. Pusikossa, missä piti olla ainoastaan Larvitare ja Atsumarilleja ja Rayquazoja, niin täällä tuli yhtäkkiä Kingler, jolla on Shadow Tag. Oh. Why? Miksi on 9-levunen? Häh? Miksi on 9-levunen? Mä nappasin sen vasta äskeen. No, kun mun toi vitun turrituu, niin se oli 19. No joo, mut kun tää on todennäköisesti Magikarpi. Hyvä toi Chansey heitti mun Rock Blastin, niin silloin se vaan vitu Chanseyin taskupäin jotain kivi. Vaan hymyilee murhaimmoisesti ja heittää ne sun silmään. Voi vittu, mä yritin käyttää siihen hydropumpiin, niin sillä oli waterabsorbi. Voi, se on kivityypin chance, jolla waterabsorbi, mitään vittua. Tääkin saatana OP. No mit? Mä yritin käyttää Mistballin, se teki joku 2 damagea siihen, ja sit mä käytin 3-attackin, joka oli not very effective, ja se tappoi sen kokonaan, ilman krittiä. No montas vitun kämppää tässä on vielä, yksi tämän jälkeen. Me and my daddy think the safari zone is awesome, I wish we could go there again. Ette pääse, ootte kyykiin.
Miksi Pinarakin perseessä on semmonen ilme? Sillä on semmonen fiilis. Nyt sä odot elää Spinarakin perseenä ja sit sulla vaan tommonen tonniseteli ilme aina. Vittu, sillä on Wondercard, miksi mä menin vittuille sille? Sillä on hetkinen, ei kai se on vittu Dragon tyyppi Spinarak, jolla on Wondercard. Miten vittuus mä pääsen tästä eroon? Oh my god. Tapatsi. Meille Dragon tyyppi on heitto. Jää ja Dragon. Bitch! Bonjour, and me. Bonjour, and me. Onks sul... Aha, sul... Onks sul mitään jääiskuja? Mä meinasin opettaa iceballin tolle yhdelle, mut sit mä tajusin, että se on sama homma kuin rolloutti. Miks attackiks lasketaan toi 3 attack? Normal. Okei. Okay. Okei, no mä... Tässä on nyt se, että toi... No mitä sulla on, M? Okei, never mind. Vittu, jätkällä on kakuna. Ja sä sait tehty siellä mä. Ai mä? Vai? Vai mitä? Siinä oli sandstormi äsken. Jaa. Niin... Kai mä nyt... Kakuna! Oh, mitä vittu, se ei ottanut melkein yhtään damagea tosta. Siis musta tuntuu... Millä se veti jumpkiki? Ei saatana, mä ei! Vittu, mä melkein voitin ton Kinglerin mun linnullani. Vitun poison stingi, saatanan kusipää huoraa. Oi voi. Jos mä en saa tol mun spinsirillä kultettua kaikkia sen liikkeitä. Okei, mä sit sanokaa. Mitä olit sanomassa? Jos mä en saa mun pinsirillä vettyä silleen, että se struklaa kaikki se vitun helat pois, niin mä hävin, koska mä en pysty tekemään sille mitään. Ja lopulta se struklaat. Kesä siis... tapoitat. Toi... Ei tehnyt paljon mitään elämää, Milodikki. Toi Spearow olisi ollut ihan mahtava Pokemon, mä olisin... Vittu, kun sen piti mennä heräämään. Se Poison Stingillä one-shottaa sen. Vitun Poison Stingillä! Helvetti. Tällä vitun pitchillä on kyllä ihan hirveä tiimi. Miten se olisi päässyt näin pitkälle? Rip Eero. Toivottavasti löydän toisen Spearovin joskus. Aar. Kuinka monta... Niin, sit tulee Aar. Aivan. Salkkareista Aar. Kuinka monta PP:tä Twisterissä tai Dragon Breathissä on? Twisterissä on ihan vitusti, Dragon Breathissä on kans. Ei vittu saatana. Ja sit siellä on vielä sen lisäksi jotain muitakin liikkeitä, niin en mä kyllä tiedä, että mitenkä tää menee. Kyllä sä sen voitat. Eihän se tee suhun mitään elämää. Niin, mut sillä on ihan vittuna niitä liikkeitä. No se. Ja sä, sulla ei mitään tapaa tehdä siellä. No ei, jos se on joku Dragon tyypi Spinarak, niin mulla on yhtään Dragon liikettä tai Ice tyypin liikettä. Onko se testannut kaikki eri liikkejä? Sillä voi olla kumminkin joku second typekin. Ainut, millä mä voin testata on... Ei pardon. Ei katsota. Tällä on Mac Punchi, jota mä pystyn kokeilemaan siihen. Katsotaan, jos se toimii. Ei hetkinen, minkä tekee sä et voi vaan paeta tästä? Trainerik. Mikä se yleensä on aina ongelma tästä? On Wondercardi. Ei, kun mä jotenkin ajattelin, että sillä olisi ollut joku Shadow Attack tai joku vastaava, mutta sitten se yhtäkin vaihdui Pokemonin, niin mä hämmennyin. OMR. Ajattelin, että sillä olisi vittu Shadow Attack ja Wondercardi samaan aikaan, niin olisi kyllä aika vittumainen Pokemon. Ja jos ei ole muuta, niin onneksi mulla on näitä recovereita. Ei vittu. Aaronilla vai Peipposkalle toi cut? Kuinka... Onks Dragon Breathissä joku 20? On jotain sitä luokkaa. Joo, about. Ei saatana. Mikäs tyyppinen tää oli? Bug. Oliks tota recovereit se hiilan puolet elämästä vai paljon? Onks joku 1/3? Puolet taisi olla. No kai mä opetan Aaronille katin. Mäkin joudun opettaa Pinsirille katin.
version 2, se oli kyllä ihan tota hyödyllinen ability, mutta... Conversion 2 on semmoinen, mikä voi pelastaa jostain vitun tilanteesta, jossa tota... Et pääse juokse karkuun. Okei, Klavulio pääsee ensimmäiseen tappeluun. Kyllä se varmaan kestää. Tuskin se nyt kuolee heti. Oh fuck, täällä on ulkonankin porukka. Ei vittu taas. Engineer Joey. And Joey would like battle. Engineer Joey said, Make feel vaille. Etet. Jösses. Hyvä Klavulia, hakkaa sen munia. Mitäs Klaama? Mitäs minä? Villi ja Elden Ringi. Kyllä. Tää on vielä aika villi. Spoiler kaikkialla. Niin hyvää peliä, saatana. Ei perkele. Se on joo. Aika addiktoiva. Oliko tää juuri Bieru ääniä, kun minä kuulin? Ei vittu, mä rupeen vaan speeduppaa tätä, ku... Nyt sit mä tulin Dragonbrightta joku 5 miljoonaa. Jee, Vanderguard Kingler! Tuliko sullakin? Ei kun niin, joo. Siis mulla oli Shadow Tag, sori, mut silti. Miksi kummallakin on Kinglerillä joku ihan vitun paska ability? Siihen ei toimi vesi eikä ground. Sähkö. Sen vois olla. Joka nyt viistää tekee muu boostamaa kehti. Ei sulla nyt oo mitään syntesistä. Nyt sä alkoisit käyttää tää sleep talkki. No se ei sentään tee suhun mitään, kun se ei nuku. Jep. Se on aina hereillä. Mä kannan tästä ruukle tekee muuhu 5 ladavake. Hey there matey, let's do a jig. Aina häiritsee näitten vitun engineerien, elikkä siis näitten sailorien noin jalat, kun ne tuntuu olevan jotenkin tosi pienet. Sä tiedät, mitä pienikenkäiset miehistä sanotaan. Niillä on isot kädet. Tosi pienet jalat. Niillä on helppo. Ihan vitun pitkä nenä. Meillä on selkeästi Meganium. Kaikilla vähän. Mä vaan veikkaan muuten, että se Sakilin Lies of Pi ei välttämättä enää iske samalla tavalla. Vaikka se olisi kuinka hyvä peli nyt, kun Elden Ring on tullut. Mikä peli? Vai onko se Lies of Pi? Se oli Lies of Pi. Siis se niin, Pinocchio se. Souls-like. Joo, se voi olla. Musta vähän tuntuu, että Elden Ring saattoi lyödä melkoisen nyrkimentävän aukoon sen pelin. Jos se kombatti ei ole niin perfect, mitä esimerkiksi Elden Ringissä on, niin siinä hyvin tulee paljon miinusta. Ja kun ne on yllättävän hyvin onnistunut tekemään tuon avoimen maailman homman, niin... Elden Ring meni niinku ihan heittämällä niinku top 2 peliin, mitä mä oon ikinä pelannut. Se ihan vitun kuva. Ja sä oot pieltyyli ihan alussa siinä. Tai mutta tuntuu, että niinku, en mä sanois ehkä alus, mutta tuntuu, että sitä on pelin sairaasti. Siis musta tuntuu itsestänikin siltä, vaikka mä oon niinku ihan vittuna tehnyt, niin mä oon ehkä joku 10% tai jotain sinne päin, en mä tiedä, 15. Tota, että se vaan niinku, aina löytyy uutta, ja niiltä alueiltakin, mitä on luullut, että on tutkinut ihan hyvin. Yeah. Jos ei lopu koskaan. Se vaan jatkuu. Kritiikalla on tosille 95%. Hetkinen kuva. Kritiikalla. Aa, niin joo. Mä kuulin ekaan, että sanoit Mika. Mä olin sanoin, kuka vitun Mika? Mä kuuntelin sen. Tää on tuo mun kaveri Mika. Eikö se Mika tunne? Mika on tuossa 95%. Se kyllä. No, kyllä mä uskon, että Mika on hyvä arvostelija. Mut se on kyllä niinku...
ihan, jos ei muuta, niin ihan vitu vörtti niinku rahojen puolesta iene, ettei niinku mitään ongelmia enää siinäkään. Sen saa sanoko se vielä yli 45 euroa. Sanoko se vielä, että tota, se olisi antanut sille 98, mutta siinä on performance-probleemeja vieläkin? PC:llä joo. Joitain semmosia. Siellä on niinku pari semmoista alueet, jos tulee mittoja ja muuta tämmöstä paskaa, niin sit siinä se vähän hankkaa välillä. Leikka niillä on se veteen vahvana. Vahvana 30 FPS. Yli 30 FPS. Sillä kaa kun on pelannut. Joo. Ainoa ongelma oikeastaan vaan, kun siellä on paljon vihollisia, niin sit se vetää sen aika perseeksi, mutta muuten se toimii hyvin. Spoilereita kaikkialla. Äänkiekkarku. No iso spoileri Elden Ringi, että siellä on paljon vihollisia. Kyllä. By the way, muuten. Ja tämä nyt on katsojakallupi samaan aikaan. Mikä teidän mielipide on siitä, että toi saakelin Game Freak nyt yhtäkkiä päätti, että hei, ei ole mennyt vuottakaan meidän edellisestä Pokemon-pelistä, mutta nyt tulee uudet Pokemon-peli. No mä olin jo hyvin epäileväinen ihan vaan, koska ei, mitä vittaa ne alle vuodessa saa aikaiseksi. Siis joo, aivan varmasti ne on tehnyt sitä samaa aikaa, mutta se on se just ongelma. Kaikki jutut uudestaan. No heti kun Legends Arceus menestyi vähäkin, niin oli vaan silleen, let's copy paste, because that's what we do best. Ihan varmaan se vittu graafisesti ei tunne näyttää yhtään paremmalta. Ei, ne, siis ei niillä ole ollut tarpeeksi aikaa, että ne osais. Ne kirjaimellisesti vaan copypaste sen Arceuksen kaikkineensa, mutta vaan muuttaa maisemat sun muut eri alueeksi, niin sit ne on silleen, yes, done. The ja same we have done for the past fucking 30 years. Ottaako ne sen vanhan tappelusysteemin vai ottaako ne Arceuksen tappelusysteemi? So, ihmiset on sen ihmeen teaser-trailerin perusteella jo päättänyt, että tää on tismalleen sama kuin Arceus, mutta I will hold my breath until I see anything else. Yeah. Ainut mitä mä oon nähnyt siitä on, Twitterissä ihmiset on tehnyt meemejä siitä, että ne vaan teippaa sen vitun Grass Starterin jalat maahan, koska ne ei halua, että se nousee kahdelle jalalle tekee yhtään mitään, ne haluaa, että se pysyy neljällä jalalla maahan. Joo, turit on kyllä vähän kummallisia. Entä se lintu, jolla on Mario-hattu? Jännä. Mä en edes muista, minkä näköiset ne Pokemonit on. Mä oon nähnyt ne joku 3-4 kertaa, mutta en mä silti muista, minkä näköiset ne on. Mulle tuli siitä ihmeen omena Fire-tyypistä vaan mieleen se ihmeen edellisen generaation saakeli omena lohikäärme. Oliks ne tos Discordissa ne Pokemonit? Siinä on joku artikkeli ainakin. Ja kato, maassa täällä on Eero. Nice. Ja kato Sanna Marilla. Joo, toi ihmeen Marsun laittama video, niin siinä näkyy heti thumbnailissa. Joo. Ruohokettu. Oi jumalauta. Se on ruohokissa. Ruohokissa. Ne ihmiset valittaa siitä, kun joka kerta kun tulee joku starteri, niin se aina menee silleen, että siitä tulee niinku humanoidin kautta, ne kähel jalalla kävelee ja näitä. Siis sen takia mä rakastan kakkosgeneraatiota, koska siinä on niin uniikin, siis niinku Meganiu. Meillä ei ollut yhtäkään Pokemonia, joka niinku Tropius on ainut, joka on edes vähän sinne suuntaan, niinku Meganiu, eikä Tropiuskaan ole starteri. Mä rakastin kyllä sitä. No, massa oppii Hydrokannonen. Nice. Hetkinen, Poison Fire massa oppii Water Hydrokannonen. Hei, siinä on aikamoinen niinku, tasapainotus noissa skilleissä. Poisonat Fireen, niin mitä sit tulee? Vettä. Mistä sun vesikannoni tulee? Jalasta. Sä et halua tietää. Sillä on semmosia paiseita. Onko sä kuullut semmosesta, tota, tuotemerkistä kuin Bad Dragon? Yes. Onko tää se sun genre, mistä tykkäät? Mä ajattelin, että se oli lähinnä vastaus siihen, että mistä se hydrokännön tulee, mutta miksei molemmat? Mulla on niinku semmonen vesipumpu Bad Dragon. Näyttää pyöräpumpulta, mutta se on vaan niinku Bad Dragon muodossa. Semmo super soukkeri, mut vaan viitä moi dildo. Jep. Pystytkö sitä pumppaa samalla tavalla? Pumppaat sitä painamaan niitä kiveksiä.
Täytyykö siinä samalla tavalla tehdä silleen, että jos sä haluat kunnon blästi, niin sun täytyy pumppaa sitä joku 50 kertaa? Juu. Kyllä. Yes. Okei. Okay. Mä niinku täyttäisit jotain pyörän rengasta ja semmoisella ihan pikku paskapumpulla. Otsa. Oi vittu, kun mä tajusin, että mun pitää mennä laittaa tota, tai vielä nyt sitten kun mun lopetetaan, niin pitää mennä laittaa toi vittu savupönttö kuntoon. Ei vittu, Strongman Kimi. Kimsopi, mitä sä täällä teet? Hetkinen, miksi sun täytyy nyt vasta mennä laittaa se savupönttö kuntoon? Onko se ollut vain jossain sulla siellä pihalla nyt viimeiset 5 päivää? Se on ollut parvekkeella tossa. Miksi et sä pessu savuomassa? I'm not into it, but okay, let's go. Mä vastaan sanoa. Miksi et sä pessy sitä? No sen peseminen on vähän turhaa. Et kun se on mitä? Ulkopuolelta kaikkialla ihan niinku savu, tuhka, mustassa kaikessa näissä, ja sit kun se menee kuitenkin heti uudestaan siihen. No mitä sä sitten meinaat sille tehdä? Hali. Pitäis laittaa se silleen, kun se on tota... Tuolla... Vittu saatana, kun meni henkeen paskaa taas. On... taas jauhelihaa. Ei ollut tällä kertaa jauhelihan posketut. Heilarakehan on jauhelihat, siellä vaan pyörii. Edelleen 400 grammaa. Ei vieläkään pitänyt syömään sitä. Ei silleen, että jos mullakin olisi niin kuin näin 6 vuoden jälkeen sama jauhelihan 400 grammaa, niin en mä kyllä varmaan itsekin sitä pysty syömään. Kuinka vittu vihreänä se olisi. Mutta tää... Se on ollut tossa kuistilla niinku, että se... Tota... Kaikki paska, mitä siinä on niinku kovettunut tai lähtenyt pois tai näin, että se on helpompi putsaa ja ylipäätänsä, että jos se vähän savuhaju hälvenisi siitä, niin sitten ei tarvitsisi ottaa sisälle silleen, kun ajattelin, jos mä olisin ottanut niinku heti se savustamisen jälkeen tähän kämppään sisälle ja näin. No hyvä, että sulla edes on parveke. Niin, aika hyvä. Mut pitää laittaa niinku se pakettiin ja näin, koska ei se nyt tos märässä niinku eväät ulkona tos parvekkeella kauhean. Voi vetää vähän ruosteeseen. Mitä... Ties mitä vitun, joku vitun, kaikki linnut tulee vaan kerääntyy siihen pöntölle, kun se tuoksuu lohelta jenne. Niin, ja sit siinä on vielä jotain lohen rasvaa. Sit sä voit syödä ne linnut. Laitetaan ne linnut sinne. Niin. Sieltä varpaa kuuluu. Kobra. Kopratiin. Eik! Koprakai. Katoinko sä, kun se jo loppu? Joo. Mä en enää edes muista, että mihinkä se vika seasoni loppu. En varmaan. Mikä? Ei kun niin, siinä tuli se ihmeen japanilainen jäpä. Joo. Joo, me luvataan, että me tehdään näin. And nothing happens. Quite literally nothing happens. Vittu. Sama meno vaan jatkuu. Saatana good guys. Se alkaa olla vähän liikaa sitä edestakasi. Oh, se oli jo pitkään se... vaan sitä edestakas saatana venkoilu. Mutta nyt sä teit näin ja nyt mä tein näin ja nyt sä sanoit noin, niin mä tein näin. Nyt kun meillä oli tulossa tää, niin sit lapset teki jotain. Älä! Ei! Anna! Älä kuole! Anna Marille! Anna, älä kuole. Mitä se lähellä? Kristus. Kuka olis arvannut, että kolpatti on myrkyllinen? Näillä kaikilla liutnantti surken treenereillä on ollut pokemoneja, jotka osaa sähköliikkeet. No. Eiks nää vitun... Eiks nää saatana porttivartijat tiiä koronasta mitään? Mä annoin noille yhden kupin teetä ja sit se on silleen, että mä jaan tän muille vartijoille. Et todellakaan vittu anna. Korona leviää vielä enemmän saatana. Mä kuulin jotain villiä huhua, että jossain Vantaalla ne olis päättänyt silleen, että jos sulla on korona, mutta se on toi oireeton korona, niin sulla ei ole mitään syytä olla menemättä töihin. Meillä on tota... Meillä... On vissiin silleen, että tota... Toi. Vittu, jos voisin nyt kävellä yhdenkin askeleen, niin vitun mun Marili olisi kuollut. Jos on kaksi oireetonta päivää.
niin sä käytännössä voit mennä jo töihin. Mutta entä jos sun oireet on yskä ja se vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu? Mä kans mietin, että musta tuntuu, että mun yskä ei tuu loppumaan. Ikinä. No mun pikkuveli, kun sillä oli korona, niin se sai sen 5 päivän karanteeni ja sit se pomo oli silleen, että sun pitää tulla välittömästi töihin, kun karanteeni loppuu. Et jos me vaan katsottais sitä, että mikä sun vointi on, niin sit sä et tulis ikinä takas töihin. Niin sit Jesse joutui silleen, että sillä oli kaikki ne keuhkokoskemiset ja kaikki nää paskat vielä jäljellä, niin joutui menee töihin. Joka on ihan uskomaton saatana, että kun se hoitaa kuitenkin noita niin kuin fysioterapeuttina hoitaa mummoja, pappoja näitä, niin miten se niin on silleen, no niin, tuu takas töihin silleen, että sulla on korona. Onneksi nämä meidän asiakkaat ei ole mummoja, jotka kuolee välittömästi, jos ne saa minkä tahansa taulun käytännössä. Onks tässä mitään logiikkaa tässä? Tässä pitun puuslessa. Kosket niitä. Se oli tyyliin, heti kun sä löydät yhden, niin se seuraava on sen seuraava vasemmalla tai kaksi vasemmalla jompikumpi. Mun mielestä joku niistä sanoo sen niinku. Joo, se vihje sanoo joku niistä treenereistä. No joo, katsotaan. Joo joo. Olis by the way nyt minun aikataulutukselleni liian hyvä, että right next to it. Okay. Olisi hyvä minun aikataulutukselleni, jos me lopetellaan nyt tämän tunnin aikana sitten. Joo. Ei tuu makkarko nuolee mua. Vittu mä... Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Liikaa. Mikä Blaze Kick sieltä tuli? Ei helvetti. No mitä vittu sä sanoit oikealla? Valehtelit. Kene oikee? Katoit sä oikee, kun se sanoo right next to it. Joo, vissiin sitten ei oo ihan tolla. No niin, silleen se vois ymmärtää. No se joo. No niin, vittu, vihdoin viimein. Vitun nössö, jonkun sähköä oven takana. Olis kun mies. Hyvää leveliä Anna-Marilla. Ai niin, mähän sun nyt napattuu täältä Haudous-maalta ensimmäisen Pokemonini. Hey kid, what do you think you're doing here? You won't live long in combat, not with your puny power. I'll tell you kid, electric Pokemon saved me during the war. They zap my enemies into paralysis. The same as I'll do to you. Eikö se kuitenkin ole meillä tässä nyt silleen, kun me ei ole tuolla vitun Pokemon-tornista tai tää vitun Hautausmaa-torni? Chief Wellington! Jätkä, se on, oi vittu, se on niinku Beef Wellington, mut Chief Wellington. Nice. Me ei olla pystytty tappelemaan tai saamaan niitä Pokemoneita täällä tornissa vielä, niin eikö se ole nyt silleen, että sit, kun nyt tulee se eka Pokemon täällä? Ui juma, yes. Yes. Joo. Thanks, bro. Mä ajattelin varmistaa, että on about näin. Kai me saadaan jossain kohtaa joku honor battle Anna-Marille vastaan Anna-Marille. En mä tiedä, mutta tää Artikunnolla on joku krutki mua kohtaan. Mitä helvetin tyyppiä sä oikein olet? Siihen ei toimi normaalityypin liikkeet. Mutta se ei tee ghost-tyypin grudgee. Sillä on ruohotyypin liike ja se ruoho siihen itteensä on not very effective. Mitä vitun tyyppiä sä olet? Mitä? No fair. Can be. Ei vitun nössä, älä käytä potioneet. Mutta myöskään Dragon ei tee siihen isoa damagea, niin mä en nyt... I'm very confused, what the fuck are you? Vittu Teemu osuu. Oi kato, täällä on Ghost vs Marowakki. Kuinka sopivaa, eikö se Marowakki on nimenomaan se mikä siellä tornin huipulla alunperin? Ei
Kun sehän on se juttu, että se ihmeen Team Rocket on tappanut sen Kubonen äidin. Ja sitten sä menet sinne torniin ja siellä on se Kubonen äiti, a.k.a. Marowakki siellä tornin huipulla. Teemoin Strength to Learn Superpower. Mikä helmetin... on memento? Ah, laskee jotain. Tän hemmetin kalastajalla oli Artikunoja entei. No voi minkä takia mulle tulee ihan jatkuvasti tradereita, joilla on pelkkiä legendaryjä? The Ghostbuster Restless Spirit of Cubone's Mother. No varmaan se nyt aika hyvin sit sattui, jos se oli Marowakki kerran. Oliko se mullakin, että se ei randomaisaste? Jää. Jos se ei randomaisaste. Pyörätö se ei onnistunut potkaisemäänlle, ei poskaan. Mut en saanut sitä vitun paskaa, koska käytti Mementoa, joka laskee mun statseja, mutta se tappaa itsensä. Harmillista. Oh damn, täällä on Fire Blast. Mut hetken, eikö sulla muka tullut vastaan yhtään niitä Pokemoneja siellä kävellessä? Niin, mulle tuli ainakin silloin. Siellä pitäis sulla... Käytin Superrepeli ennenpäin, kun mä käytin. Miks vitu sä käytit Superrepeli? Mä ajattelin silleen, että kun ne muut Pokemonit on 16 levuisia ja se on 30, mä ajattelin, että siitä tulee Biggie, joku randomi. Biggie, mä en edes tiennyt, mitä sä yrität siellä, mutta jos mä olisin tajunnut, mitä sä yrität, mä olisin sanonut, että se on tyhmä idea. Sitä ei pysty kaptureesta Marowakkia. Oh, shit. No sitähän mulla on vielä tämän mahdollisuus saada, jos se on semmonen, mitä edes pystyn nappaan. Vai bendaako se sääntöjä liikaa? Mä en enää tiedä tässä vaiheessa. Mä en ymmärrä, että mikä takia sä näet niin ison vaivaan siihen. En mä tiedä, mä ajattelin, että se on 30 levun, niin se on isompi kuin 16 levun, että parempi nappaajienne. En mä vittu, milloin viimeksi mä oon pelannut tätä peliä joskus 15 vuotta sitten, niin ei mulla ole mitään aavistusta, mitä pystyy nappaamaan, mitä ei. Hemmo voitin kymi. Mä muistin, että se on tyyli joku Haunteri, mikä siitä tulee. Eikä mikään Marowakki. No, en mä tiedä, onko sä puhunut kenellekään siellä kylässä? Jotain ne puhuu siitä, että get down, olko päällä. Mut siellä on se yksi tyyppi, joka nimenomaan sanoo siitä, että the ghost of Cubone's mother. Jos me ollaan puhuttu, niin se oli kuitenkin silloin joskus. Tää on nyt hyvin nahkeeta, kun tää Anna-Marille ei ihan hirveen helpolla saa expaa, mut se ei oo tarpeeksi tankki voittaakseen asioita. No. Oot sä Akuma vetänyt tota fighting gymiä vielä? Se dojo vai? Niin. Olen. Oliks sä kuinka paha? Se tapahtui viime kerralla ja sitten ihan perusti aikaa, niin okay. Mä muistan. Mut taisin olla jotain 30 jotain levosia. Se vitus on Roota 2. No tota, sanokaa mulle, saanko minä nappaa, jos täältä tulee joku Pokemon vastaan. Nyt kerranko sitä, kun Marowakki ees pystynyt nappaamaan jne vai menikö se nyt tuolla? Tuotte päättää. Oh. Ihan sama. Ihan sama. Ei vittu, saatan mä unohdikannut tätä. Saanko mä vihdoinkin parempia pokepalloja? Milloin mä saan? Niitä tulee about tässä, missä massa ja me ollaan. Vasta. Jossain tässä näin ainakin laite saada, tämä on saada. Niin Massa, mikä sun mielipide? Mä nyt tarkistan netistä, että se nimenomaan oli uncapturable, kyllä. Siis se on periaatteessa vaan boss fight siellä. Okei. Okay. Elikkä oletko fine sen kanssa, jos yritän dampaa jotain, mikä täällä tulee? Niin no, ei se Marowakki nyt varsinaisesti ole wild Pokemon. Niin. No katsotaan mikä siitä tulee. Jos on joku helvetin hyvä, mä en ota sitä, jos on helvetin huono, mä taas. Tää on painottaa minun. Miettii, että
tämän faasin. Onko tota? Tää vittu Dynamic Punch on ihan hirveä liike. 50 akkurasi. No katsotaas, mikäs on tämä haamu? No, joo. Aikamoisin vitun lätkytteleet. Vitu paska. Aikamoista. Sait goldeen siellä. No tullut levite. Kuulostaa no lintu. Normaalistihan se paikka on täynnä Ghastlyä, että Ghastly oli nyt goldiin tällä kertaa. Vielä mikä Ghastly. Mä en muista mikä goldini toinen muoto on. Seeking. Niin niin. Dingle. Se on oh no, se on Shadow teki. No. Llama. No niin, se nukkuu, sä voit vetää turpaa sitä. Mä oon paralyysis. Yeah, but you have a chance. Niin on laamake. Mä en tee siihen paljon lämää. Hyvä. Do it stone! It's not very effective, oh fuck. Strongman Veronica. Ei! Mitä? Mitä tulee? Effect spore jollakin crowdountilla, mitä? Kertakaa, mikä tulee Goldenin nimeksi. Mikäs se Jurassic Park-epän nimi oli? Joku Granton Kala! Ei se. Come on. Sen nimeksi tulee Grant. Ei laama! Miksei siihen tuli sinne nimeksi Grant? Koska mun mielestä sen nimi olisi parempi, jos se olisi Goldblum. Aivan Jeff Goldblum. Ei, siis laama osui kaikki muut. Ja sit se viimeinen, mikä olisi pitänyt osua, se peilas. Paralyysi. Goldblum. No. On se kätevää, kun tässä kirjaimisesti sama vielä vasta vieressä. Ei se ole Bloom, vaan se on Bloom. Nyt se on Bloom. Kiitos pässi. Vittu laama puhuu. Vittu se osaa belly drumin. Goldin menee vaan sinne. No silloin noin räpylät, niillä se läpsittelee. Mm. Onpas Farfetchi kivan näköi tässä, kun sillä on toi suussa tolleen kivasti. Sanna-Maria kuoli. Mä en aina tykännyt Farfetchista, se on ollut tosi hauska. Nyt siitä on tullut kunnon däppäri, kun sillä on ihan vitun pitkä miakka. Ei vaan herrake, pääse katsomaan, kun multa kuolee taas yksi Pokemon. Vai Anna-Marille. Kuoleks laama äsken, Aruma? Ei. Ja kansa tapuutti niin. 4-14 HP. Ja kansa. Ja kansa. Vai herrake, vika. Niin, se on. Jos ei muuta, niin tuolla on toi tota Goldbloomilla Toxic, joka on varmaan aika jees. Jos vihollisella on Wondergardi, niin voiko toi Toxic osu vai ei? Joo. Ja sit se on ainakin siihen kova. Ja mä oon takaisin siinä tilanteessa, missä mä olin alun perinkin. Se ilo ei kauaa kestänyt. Kannattaisiko mun lähteä Diglett Caveen vai miksi mä rotein yhdestä toista eteenpäin? Mä en tiedä mitä Diglett Caves on. Eikö se käynyt siellä koskaan? Se menee takaisin alkuun. Hei. Jonnekin. Niin ja Rote 2 on vissiin joku scientist, joka antaa sulle jotain asioita. Mm, sun pitää olla napannut tietyn verran Pokemoneita, että sä saat juttua sieltä. Ja tässä pelissä ei oikein onnistu. Aijaa. Ja sit se muutenkin pitää olla ennen Nationalta, eksi? Mattui Pokemoneet, niin Ilonik haluaa oppia Explosionin, niin et vituussa opi. Mä olen tämän päivän mukaan napannut 6 Pokemonin. Ihan se varmaan taas Pokemon, jolloin se vitu ability, joka vaan heittää random liikkeen. Mikäs se oli? Metronome. Se oli metronome. Jep. Aina pieni jännitys päällä. Keep me alive. The excitement. Sitten tuo Bellsproutin silmät kyllä tälleen näin isolla ruudulla näyttää tosi kummalliselta.
kuin villi olisi Nuzlocke silleen, että jokaisella Pokemonilla on 4 liikettä ja ne kaikki on Metronome. Oi jumalauta. Metronome only. Randomizer runi. Kaikki muut asiat normaalisti, mutta kaikilla on vaan Metronome. Onks kaikilla Pokemonilla vaan pelkästään sun Pokemoneilla? Joo, pelkästään. Jopa vastustajilla. Everybody has Metronome. Se on vaan niinkun gamble joka ikinen kerta. Jokainen tappelu voi lopettaa sun niin. Pystyköhän silleen tekee? Pystyköhän randomizerilla pakottaa Metronoman kaikille? Haluaisi joku nimetä Raichu. Kaitsu. Kaitsu. Niinku K-A-I-T-S-U. T-S-U. Okay. Älä tapa sitä sun mun isoveli. Mä yritän. Toivottavasti, kuulisiko se Flame Mille? Mä tapatin se jo viimeksi, mä olen pahoillani. Tai, no jos nyt tarkkaan ollaan sen nimi on Kai, mutta... Aitsu. Ai Kaitsuus. Hetkinen, onko sulla on enemmän kuin yksi veli? Joo, kaksi iso veli ja yksi iso sisko. No mä ajattelin, että se oli se toisen veljen nimi, joka mulla oli silloin se ihmeen Sami D. Eternal. Sulla oli Sami. Jep. Sami T. Eternal, joka ei ollutkaan ihan niin Eternal. Eikö tähän pikku lapsi on poliisi? Destiny Bond oli se liike, joka tappaa molemmat, eikö se ollut? Joo, sä tapoit sen, joo. Vittu, toi Magikarp käyttää pelkästään Destiny Bondia. Se mulla on silleen, kill me now, motherfucker. Kill me. Just try me. No no, Psycho Boost. Mitäs toi tekikään? Se saat otti. Oh. Sinne kun meni Turritres. Se oli hyvä Pokemon. Miten vitussa se one-shottaa se? Psycho Boost. Se oli vittu melkein 10 leveli pienempi. Tää vittu Magikarp on käyttänyt 5 kertaa putkeen. Se oli critical hitti, sen takia. Kuinka tää ruuta 14 oli? Se vaihtui jo nyt. Vittu. Ei no vittu, älä tekeks... muuta sanoa. Mä putosin nyt 3 Pokemoni. Oh fuck. Tälleen ne vaan vähenee. Ai vittu, se on super effective tääkin. Mulla on tää mun 4 kopla, mikä mulla on ollut alun perinkin. Kaikki mitä mä oon saanut, niin mä oon menettänyt. Mä viime kerralla pääsin siihen 4, mut nyt mä oon taas puhunut. Tästä tosiaan massa on vielä aika paljon, mistä voi napata lähellä. Ai vitun, sinne meni Anna-Marille. Hän ei voinut kostaa siskoonsa puolesta. Ja saa se EV:nkin sieltä yhdestä kaupungista. Otavaks tulee Namarille? Hei varotko, tarviiko niitä sen enempää? Nutslockessa kyllä, koska se chanssi siihen, että sä menetät jokaisen niistä, on jokainen tappelu, mihinkä sä menet. Ainakin nää meidän. Niin, ainakin tällä kyseisellä randomizerilla, millä me pelataan, niin mitä enemmän sulla on heittää lihaa myllyyn, sitä todennäköisempää se on, että sä selviät. Miten tää randomi toimii? Kaikki Pokemonit sekä vastustajalla että routella on randomisoitu, että sieltä voi tulla mikä tahansa, koska tahansa. Ja niiden tyyppi on randomisoitu, eli sulle voi tulla yhtäkkiä sähkötyypin pitkey. Ja sitten koska me laitettiin sinne randomizerin myös se, että ne oppii minkä tahansa liikkeen, joka on sen... Tai ne oppii randomisatun liikkeen... Siitä move poolista, mikä kuuluisi sille tyypille. Mutta se voi silti heittää randomilla. Että sillä pitkällä voi olla Voltakle, Thunder Punch, Razor Leaf ja Surf. Please kick. Voit mennä johonkin 5 level se vihollisen ja se vetää hydropumpi. Voiko sillä olla HM-liikkeet? Niin, ei tainnut olla surfi vielä itse asiassa. Joo, totta. No okei, ei voi olla surfi, mutta... Ei, onhan joku. Kyllähän tyyliin joku Pokemonit oppii surfi. Oppiiko? Niinku ihan naturally. Näis peleis. Ehkä myöhemmin, mutta oppiiks näis? Niinku ainakin jotenkin tuntuu, että ennen jotain nelos- tai vitosgeneraatiota en kyllä kauheasti usko, että oppii, mutta...
Niin joo, ja sit jos Pokemon evolvee, niin sen tyyppi kans randomisoituu uusiksi. Ja, niin sit sulla on yhtäkkiä kaikki sun vanhat liikkeet onkin, ei oo enää stabiliikkeitä kun... Jep. Niin, ja tietysti ability on randomized myös. Ja se nyt ei vaikuta Pokemoneihin, mutta itemit on myös randomized. Ei, en mä tiedä. On kyllä ihan pirun vaikea tää tyyppi randomizer. Okei, Seiska Genes vastaan tullut näköjään. Okei, niin mä ajattelin, että ei se kyllä. Se olisi sinänsä ollut vähän... Ajattele silleen, että jos sulla olisi niinku aikaisemmas geneet, kun ne oli HM-liikkeitä, niin sun Pokemon olisi vaan niinku itsestään oppinut niinku surfin. Silleen, että sit sä oot ollut silleen, no vittu, kun tää on hyvä Pokemon, mutta sillä on surfi, jota mä en ikinä saa pois. Mm. Surfi on kyllä yksi harvoin hyviä OM-liikkeitä. On se, mutta silleen kuitenkin, että niinku olisi pakotettuna se. En kuitenkaan saisi sille miksi. Okei, millä mä herätään Snorlaxin? Mitä mä nyt missaan? Sä tarvit, sun pitää mennä sinne vasemmalle. Mut kun en mä pääse sinne, kun se paskiainen on silleen, että minun on jado. Siitä pääsi jotenkin. Siinä on se vieressä se rakennus, joka on se tunneli alas, ja sit sä menet sinne kaupunkiin, missä on se slotti paikka jäänne, et sieltä et paska. Eiks kaikki saa move deleter? Eikö niin oo, mä en käynytkään tässä kämpässä vielä. No niin, move deleterillä sen tietysti sais, mut. Joo, mä tosiaan unohdin ihan kokonaan tän tunnelin. Oh vittu. Kello on tosiaan sit EV, mutta taakseni siinä kaupungissa. Ja no, siinä on myös se, että sä saat se sloddikoneella otettua sieltä Pokemonin. Mä otan mieluummin vaan random EV. Kato nyt ekana, mitä ne Pokemonit on. Mä kulutin silloin joskus ihan vitusti aikaa siihen, että mä sain Kadabra ja se kuoli fucking immediately. Mä en halua kokea tätä tuskaa uudelleen. Sähän voit ostaa niitä pokekoineja, niin kuin mä tein. Niin sit sä saat hommattua sen vaan sit ihan suoraan ilman, että sun tarvii kuluttaa aikaa paljon. Ja oliko siihen heti muuta toi uusi routa? Siitäkin se Pokemon, vai oliko niin toi se, se on uusi routa mun mielestä, että tosta saa. Ainakin mä ite yritin siitä nappaa Pokemonin, mutta niin, mäkin muistan. Pois. Se oli uusi. Rauta ja iska, onko mukaan uusi? Kaikki, kun mä muistaakseni kattelin Google, niin nämä kaikki routet, mitkä siinä vieressä on jotain erikoishommia. Joo, se on vaan toi, ei me olla ollut seiskas aiemmin. Are you sure? Sä tulit äsken ton Saffron Cityn toiselta puolelta kasista. Ei jäsit. Älä poisena, kiitos. Niin Saffron Cityssä mä en oo ollut vielä. Niin me ei ole koskaan käytetty Saffron Cityssä, niin ei me olla voitu käydettää. Saffron City, hoho. Tää route näyttää paljon pidemmältä tuossa kartalla. Kuva valehtelee. Sen takia ei kannata ottaa digpikkejä, kun lisättää näyttää pienemmältä kuvassa. Wow. Ottaa näyttää pienemmältä. Siinä saa hankala mennä miinuksiin päin. Niinpä. Se on surullista, kun se näyttää kuvapalta. Ui vittu. Näyttääpä ledia isolta tässä. Eikö se ole aika iso? No ainakin tossa, joo, oh, fucking shit. Mun on lapsen kokoinen. Halo Infinite Loose 95% player. No minkähän takia? Milloin sen vitun koopin piti tulla, saatana? Mihin? Halo Infinite. Ei mitään aavistusta, en muista sit yhtään. No ajattelu Halo Infinite vaikka kuinka pitkään aikaa. En mäkään. Seuraat 2 vuotta vaan Elden Ringin. Milloin tulee Elden Ringiin Battle Royale? Tässä kyllä tulee aika paljon mielenkiintoisia pelejä tässä lähiaikoina. Mun kiinnostaa se Risk of Rain 2, se upditti vähän kiinnostaa se vitun Triangle-strategi. Okei, me tarvitsen jotain, mikä tekee tuohon vähän damagea, mutta ei tapaa mua.
Assad. Mulla ei oikein mitään, mikä ei vaan vetäisi tota automaattisesti spattuun niinku miljoona atomipommin voimalla. Hyvin topical puhua täällä tota atomipommeista. Älä nyt siemennä mua koko ajan! Toki aika topical. Se oli aika tomical, kun se vittu siemensi mun Tomin. Mä oon aikanaan siementä. Sitten ei tuu muuta kuin harmia. Siementäisin. No. Pitää mennä niistä. Börbö. Tomi vaihtuu klavuun, koska alternate realities are real. And you should be scared. Alternate reality. Okei, heitä likasta vettä sen päälle. It died. Okei, seuraava Pokemon. Okei, yritetään. Se on vittu kuollut muddivateriin. Siinä sä yrität nappaa vittu rekistiiniin. Mulla on 2 mästäpalloa. No se. The fuck? Pitäisikö mun vaan heittää masterpallo? Anna mennä. Se oli ihan se oli sun vettä suoraan Aurajoesta. Suoraan sun, sun tiimis. En saakka. Ei pitkä aika. Mun pitäis kuolla varmaan 2 partin vaippia tuli. Ja kuinka usein sulla tulee Pokemonia vastaan, jotka on silleen, että nyt kun ois masterpallo. Minkäs mä annan tälle nimeksi? Regikok. Reggie. Mitä sä sanot? Reggie. Se vittu Nintendo-jäpä. Aivan. My buddy is Reggie. Se on kyllä aika wholesome jäpä. Se on. Harmi, että niillä on nykyään vain Bowser. Niin, Bowser ei oo oikein ollut semmoinen. Se ei ole niin paljon esillä. Niin, se ei taida olla sellainen henkilö. Joka on harmi, koska yleensä jokainen firma tarvisi yhden sellaisen. Vähän niinku Phil Spencer. Niin. Tai Todd Howard. No okei, jokainen firma tarvii jonkun sellaisen, mutta Todd Howard on se poikkeus. It just works. It just works. Nyt kyllä kiinnostaa, että mitenkä ne nyt, kun ne on Microsoft, niin jumadiitto. Mitä ne nyt saa aikaiseksi? Tuleeko sieltä enää mitään järkevää? Laskeeko laatu vielä enemmän? No ainakin niillä on varmaan isompi budjetti. On niillä varmaan ollut muutenkin aika isot budjetit kuitenkin. No, mut ei Microsoft-budjettia. No se. Jos niillä on miljardeja heittää, niin kyllä niillä on vittu rahaa antaa. Tietenkään, jos ne on sellaisia samanlaisia pamputtajia kuin EA, että kauhean tiukka julkaisija. Mä vaan katsoin, että mikä sitä pokepallo tässä on, jos oli se EV. Joo, mulla tuli sama homma silloin, niin mä vain releasin sen itseltäni. Ei koska, he's trying to learn astonish. Who are you trying to astonish? Mun mielestä Victory Bell on hyvä, mä oon aina tykännyt Victory Bellistä. No, mikä sille Victory Bellin nimeksi on nainen? What's in the... Ei. Tää on kyllä ihan flashlightin näköinen. Vegeta. Henrietta. Kyllä se flashlightilta näyttää. Onks sun flashlightin nimi Henrietta vai? Kyllä. Henrietta R. Hippo. Se sama hippo on nähnyt helvetin. Mun puolesta voisit ampua itses. Vittu, vittu. Luulin, että se oli massa, joka sanoi itsensä. Supussa voisit ampua. Chill, dude. Try to use triple kick. It doesn't affect me, koska minkähän takia. Ei vittu. Ei, sulla on jalkoja, tyhmä.
Entäs se on niin näkymättömät voi jalat, jota meillä on vaan ikinä nähty? Salamipötkö! Tää... Ei oo näkymättömiä jalkoja. Eri makuinen salamipötkö. Miksi altaria, mitä sä meet? Altari on kaivaltumaa. Se vaan meni. Se vaan meni. Nyt kannattaa susta lentää. Ajattele kuinka vittu hurjan näköistä olisi, jos näkisit altaria kaivautumassa maahan. Jep, noilla pikkujaloilla. Mä näin videon, missä valkopäämerikotka ui. Se oli kans aika villin näköistä. Nice. Hei, mä löysin täältä kivestä hardstonen. Sä vaan kirjaimesti otat kiven maasta. Ei mulla täällä kellään olla mitään kivityypin liikkeitä. Onko mitään kärryä, milloin toi Horse aivolva? Taisi olla jossain 20 ja 30 välillä. Tekis meillä laittaa sama. Mulla se on 25 tällä hetkellä se vielä Volvon. Se oli jopa... Mä veikkaan, että Horse oli 26, koska se oli yleensä kahden välein, niin se oli 26, 28 tai 30. Ai saatana, kun mulla ei taitu jalka. Ah, okei, okay, nyt se naksahti, nyt se taittuu. Mä en enää tiedä, että saanko mä tätä takaisin enää toki. Kato jos tää Wooper käyttää jonkun lyöntiliikkeen, vaikka sille ei ole käsiä. Mitä vittuumassa sä teit siellä? Mulla venyttele. Ridivattiin Stretch House, mikä on ihan hyvä silloin tällöin. Muistaa liikuttaa raajeja. Ei vittu, mä tällä samaa. Mä en nyt ole katsoa kans tota ton. Naisen tota takaraivo. Saatana. Miks mossa meni pilassa koko naisaskin? Oh no. Se on vaan avaruus, nainen. Mitä mit? Oi vittu. Jos mä käytän tohon Clefable tota hydropumpin, niin mä pesen sen hiuksen ja munan samaan aikaan. What the fuck? What? Kato nyt. Käytin sen just sen, ne just hiuksiin suoraan kulli. Ai vittu. Ai vitun vittu, se on nainen saakeli ääliö. No pillu sitten. Genitaaleja ne on kaikki. Pesee ne munat sieltä sisältä. Niin. Aika paineella. Sillä on vaan niin iso mikropeenis, että se vaan niinku on muuttunut vaginaksi siinä vaiheessa. Niin iso klitoris, että se lasketaan penikseksi. Niin. Kaikki penikset hän on klitoriksiin loppuvaiheessa. Loppuvaiheeseen? Jos susta tulee mies, niin klitoris hän muuttuu penikseksi. Piki on 80, niin sen penis vaan tippuu pois. Jep. Sille tulee klitoris. Se vaan muuttuu isoksi klitorikseksi. Ala se on jo. Minulla kiinnostaa, mitä tuolla vitun Diglett Caveissa on. Muuta kuin Diglettiä. Sehän on vaan pikareitti niiden kahden kaupungin välillä. Onko se varma, että siellä ei mitään itemiä? Siis siellä toisessa päässä on... Sä tarvit cutin siellä toisessa päässä. I have cut. Okei, okay, no sitten. Kyllä siellä oli muuta pari kämppää. I cut myself into pieces. Se oli pari kämppää ja... Sit en muista, oliko siellä esineitä, mutta mun mielestä joku kämppä siellä ainakin oli. Mä koitin ottaa täältä. Täältä mä otin sen Pokemonin, mutta se on nyt vittu kuollut. Harminlista. Vitun critical hitit. Jep. Mä kyllä koskettelen jokaista näitä kiveä, jos täältä löytyisi jotain. Jänti Karate Master! Hajaa! No se on Boss Mike, niin onhan se Karate Master, mutta sillä on trapeze. Mm.
No, siis miksei Trapinch osaisi karatea? Sillähän on monta jalkaa. No siitä se rupeaa vetämään mulla turpaa justiinsa. I'm looking for the Pokemon Lapras. Wanna trade one for my milk tank? No! Tuossa roskeksessä on semmoi... hämmentynyt... yllättynyt... kuvia. Miksi kaikkialla on ilmeet? Se semmoi... käytännössä sama kuin... mitähän se toimii? Semmoi tämä ilme. Jos katsoo mun chatti. Se on niinku mä katsoin yks päivä retkuun striimiä ja... sit se... oli siellä ihme King's Questissä ja se seikkailussa ja saakeli aavikolla vaikka kuinka kauan. Sit, kun näkee kaikkia saakeli hymiöitä siellä saakeli aavikoihin. Mä olin vaan, että nyt se saatana sekoo siellä lopullisesti. Taas on hyvä mennä. Mä sain eilen tota... Oh my fucking god, klavu! Mitä... Muuttuko klavu se jotenkin sähköiseksi? Mitä tapahtuu? Ei, ainakaan mulla. Oh fuck. Te muututte kaikki mulla. Kaikki äänit. Te olitte raportteina kaikki. Mä kuulin kaikki normaalisti. Mulle te kuulutte vieläkin vähän silleen pipu. Joo, kuuluu vieläkin pipu. The fuck is going on? Mä oon Discordi tällä hetkellä. Kyllä mä ainakin kuulen kaiken. Miten vitussa se vaikuttaa vaan muhun ja klavuun? Niinpä. Pelkahella on syvä kytkös. Mä en sano selvää tosta. Vittu mikä! Kattokaas tätä. Haluuks mä täältä hard kicking Hitmonleen? Vai haluuks mä täältä piston punching Hitmonchanin? Mä haluaisin nähdä kun tuo piston punchaa. Joo. Ja otanko minä Nidoranin vai otanko mä vittu? HM05! Mä voisin ottaa Mylordi itselleen. Sä sait sen siltä? Ei. Jep. Mut eikö se oo tärkeä, jos se antaa HM05? Eikö se oo Flashi? Oo. Se on Flash. Ai niin, joku se on HM näissä peleissä. Mikä tulee Mylordin nimeksi? Mä sanoisin Big Kings, mutta se on sun... Meillä on ollut jo kerran Big Kings niminen Mylord. Niin, mut kun se on Bigin oma, niin se voi olla tota... Iso kala. Meidän siis on että laitetaan se Rosen käy. Mamelukki kala. Mamelukki. Täydellinen. What? Mamelukki. Ei mahu kalaa, niin jää mamelukiksi. Fire-tyypin. Mylordi. Waifu-lordi olisi myös juuri mahtunut, mutta minä henkilökohtaisesti äänestän mamelukkia. Fire-tyypin Mylord, jolla on intimidate, ja sillä on secret power, rage, flamethrower ja flame wheel. Nice. Aikamoista. Ihan jää. Sometimes the intensity of our love scares me, terveisin. Champion Nick and Stu. Oh no. Rehellisesti toi semmonen viesti, mitä Piki lähettäis sulle keskellä jota. Ai niin, ja tuolla on tää Item Finder. Milloin mä oon ikinä lähettänyt sulle mitään viestiä keskellä jota, Aku? Et sä oon mulle, sä oon lähettänyt vaan Vassolle. Niin. Niinhän Aku sanoikin, et viesti, minkä sä lähettää sit mulle. Saatana. Niin. Niin. Rote 12. Mitä tää vitun läski tekee tässä? No, tietääkö kukaan ikonisempaa paria kuin Cheek ja Klavu? Ei. Kuollut Cheek ja Klavu. Älä sano noin. Tietääkö kukaan ikonisempaa karia? What? Jari. Mä sanoisin, Jari. Mä aika vasta. Jari on kyllä aika ikoninen kari. Aika.
jossa lausutaan sitä espanjalaisittain se G. Harry. Gary. Jari. Niin Jari. Jari. No, niin Gary. Ikoninen nikkari. Ah, Gary. Älä juokse siinä, missä mä oon edes. Ja vitu kaupunki tää. Roote 16, oliks mitä tää oltu? Mitä sanoo? Ei sano mulle mitään. Ei, koska tää menee vai jonnekin huitsi helvettiin. Onkohan tää Pokemartis mitään uutta? Waifu Lord olis ollut kyllä aika semmonen hyvä naispuolinen domi-mami, mutta... Älä vie meidät omaa melukkia nyt pois. Omaa melukki on kanssa aika tärkeä. Melukki kala. Voi hiivatti! Hiivatti kala. Annahan konna hiivatti kala. You have found my secret retreat. Now I have no chance but to fuck you. Eiku mitä? Mitä? Oh wait. Avaa, se antoi mulle flyin. Hei, mä olisin voinut opettaa sen sille mulle. Hetkinen, sä antoi sulle flyin? Järpä se. Mistä se antoi? Mistä se oli? Siis se oli tää ihmeen... Mikä vittu tää? Mä otin vahingossa ilmaisen EV. Siis se oli siitä ilmaisen EVn kaupungista vasemmalle. Ai vittu, mä en oo käynyt tuolla ollenkaan. Pakko mennä hakee. Mä opetin mun vaihdollin tänne. Tai... Mä halusin katsoa, että mikä pokepallo siinä on, ja sitten kävi ilmi, että se oli ilmainen EV, ja mä olin vaan silleen, että no, well, I guess there's no turning back now, ja sit mä sain victory-pelin. Oot sä käynyt katsoa, että mitä siellä olisi kuitenkin ollut? No mä menin vaan katsoa, mitä tää routella olisi ollut. Käy huviksas katsoa sen slotseista, kun mä kiinnostaa, että mitä siellä olisi ollut. Mä oon ihan tyytyväinen victory-peliin, mut joo, mä diilaan nyt kuponen kanssa vaan ensin. Juu, voi tätä olla, mut mua kiinnostaa. Et saatana roaraa nyt, vitun pieni paska! Great ball saman tie. Jäät sitten vittu kiinni, tai mä hakkaan sut niinku sua äitis. Noni. Kuuntelija jäi kiinni. Tosta mä hauen kuota. Tai ääne. Peippos kähkiä tai klippiä. Se tuli vielä niin vihaisesti, niin se voi oikeesti luulla, että sä oot tarkoittanut. You have Pokemon with you, your mind. That's kinda... How dare you? Jessica. I did not hit him, Jessica. Hei muuten, katsotaanko joku päivä toi The Room? Vois kyllä katsoa. Koska mä katsoin, että se on joku on uploadannut sen YouTubeen. Miten? Mä en oo nähnyt sitä, niin... En mäkään. Mä tarviin... Mitä Doom Desire teki? En muista. Oliko se, että se hittas tyyliin vuoron päästä tai jotain? Mutta se ei kuitenkaan ollut, että se ei ole mikään Instagibi, vaan se on semmonen, että se hittaa. Okei, no sitten ei ole mitään ongelmaa. Kyllä herrake tietää sen ruumin. Tää on se massan kaahti, missä sä asut. Mikä tulee Kuboinen nimeksi? Orpo. Urpo. Urpo, Orpo. Orpo ja Turpo. Hetkinen, mikä se ihmeen, kun nämä kaikki ne on ollut meille jotain poliitikkoja silloin tällöin, niin mikä se, oliko se Petteri Orpo? Se yksi poliitikko, mahtuuko? Oikees, en mä tiedä poliitikoista. Tää Orpo Pete. Ei, miksei ei ikään näistä pitä, vaan Orpo pitä. se vaan deliveraa lapsia. Jolle ei kotiin ja... Miksei kukaan näistä muu Pokemonista voi oppii flyt? Sen teema biis on mun koti, ei oo täällä. Niin se oli Steel-tyypin liike, se Doom Desire. Okei, okay, jälleen kerran... Meillä on 6 Pokemonin tiimi, mutta kuinka pitkään? Hei. Nyt ei kyllä aika kovaa. Mä menin muuten uudelle routelle, mä voin ottaa uuden Pokemonin. Letät Henry, tästä voi tulla sun uusi. Hei, mä löysin TM, joka on Hydro Pokemon. Varry. Orpo Petellä ei oo damage moveja. Well shit. Ui jumaa, Hydro Pokemon. Mikä toi Ingrain oli?
se juurruttaa itsensä maahan, niin sitä ei pysty vaihtamaan, mutta se ottaa helaa joka vuoro. Mulla olisi viime kerran se koitu mun kuolemaksi. Mm. Se taitaa olla ton Lilebi ja Gradilin signature. Onko tää Snake? Joo, on just niitä niitä kahden. Oh no, Henri, et ollaan truant! No. Ei, sekin mitäs tyhmä truant? Kasvi. Joo, oliko se oliko iskee vaan joka toinen vuoro. Onko sulla hidas flashlight? Ei, Pimpero. Typerä kasvi. Mitä tyyppiä se muuten oli? Ghost. Ei paska level 30. Hitti, jos tälle sais opetettua ton, mikä se ghost-tyypin kurse. Jos sais kurse opetettua tälle, niin se olisi niin jees. Jos mä saisin minkä tahansa liikkeen, mikä tekee useammalla vuorolla damagea, niin se olisi ihan fine. Mä en ole jostain pyydystetty Pokemoni. Mä vaan vittun trainereita. Mä haluun teitä. Niin mikä sitä nimen Orpolapsen nimi oli? Ei Orpolapsen nimi, kun siis toi ability oli. Reisis Akkuras, okei. Orpolapsen. Reisis Akkuras ja sillä on Leeched. Okei, okay. That's actually pretty good. Mitä vittua tarkoittaa Compound Eyes? Ötököillä on. Katsot Kubonen silmät. Sillä on sellaiset kärpäsen silmät. Who's that walking there with those good looking Pokemon? Koska tuo Compound Eyes on yleensä näissä Pokemoneissa, niin ötököiden ability. Emo. Vittu on Swimmer Jessica. Koittaa saada vähän Teemu. Wow. Teemu ei anna. Teemu ei anna muuta kuin vittu turpaa. Niin kuin tää minä... muuten antais Exposcaren, jos on 50 Pokemonia. Nice. Kannattaa vaan siis toivoa, että se tulee jostakin randomilla. Meistä kaksi on jo saanut sen randomilla. Te oottekin tollasii satana peituinne. Mulla on kaksi ihan uskomattomia. Sano ihminen, jolla on laki, eikä? No ei täällä vittukaan aasti hyödytä. Mä joudun silti pitää sen kentällä. Tää on vittu tuplana, eikö mä saatana? Siis mä en nyt yhtään nauti siitä, että mulla on kaksi Pokemonia, mitä sano on helvetin vaikee. Sano ihminen, joka on 9:nnellä yrityksellä. So? Niin. Mä ansaitsen sen. Te ette ansaitse. Wow. Onhan tääkin munkin 4. vai 5. yritys. No, ei silloin mitään väliä. Mulla on nyt tällä hetkellä kaksi Pokemonia, mitä mä en oikeesti voi edes kouluttaa kunnolla. Mm. Miksi? No kun toisella on truantti ja toisella ei oo yhtä damage-liikettä. Mm. Ei sulla ole mitään TM, mitä se oppis? Mä oon sit taas kahden vaiheella, että haluuks mä tuhlata niihin TM. How likely will they survive this cruel, no, cruel world? The Q-Bodist voi tulla jotain se... se victory-pelo tähän kyllä harmillinen. Se on äärimmäisen. Siis jos mä saisin niinku... nimenomaan sille victory-pelille jotain sellaisia liikkeitä, mitkä tekee damagea joka vuoro. Mm. Eikä taas. Poison. Saataisko me joku Pokemoni täältä? Kolpaa siirtää level 32. Okei. Okay. Tää hitto, eikö tässä aikeli kämpäs edes oo mitään? Mitä ei olla sit toisella puolella, tai no sä saat sit mummut tehdä. Toivottavasti mä saan kiinni. Nice. Viimeinkin. Just sä haluisit sitä siellä. Kai sulla on hyviä pokepalloja? No eikö ei oo tullu vielä niitä. Ah. Janmalla taitaa olla aika nahkee toi Capture Rate, koska se on niin nopee. No katsotaan, jos ei se kuole. No. Joo. Se oli super effektive. Mä käytin Emperi, koska se on mun heikoin liikenne, niin... oh well. Olis pitänyt heittää vaan pokepallo heti. No, en ois halunnutkaan neljättä Pokemonia.
Ai niin, mun piti mennä katsoa Bigille, mitkä ne mun Pokemonit oli täällä vaihtoehtoina. Mulla ei täältä kauheasti nyt tekemistä enempää, kun nyt lopettelee tästä näin, niin voi olla, että mä lopettelen nyt tässä. Oh fuck, tää mulku käy mun kimppuun. Mullakin olisi silleen hyvä kohta lopettaa, kun pääs uuteen kaupunkiin. Paljon jos teillä on peliaikaa. Paljon te olette speedupannu. Mä en oo nyt vähän aikaa. 22 tuntia ja puoli tuntia. Mulla on 19 ja 28 minuuttia. Et mä oon akumaan tasan 3 tuntia mua eilen. Mä speeduppasin silloin alussa, mut sen jälkeen mä en olen. Vittu, Artikuun. Ainut kerta, missä mä nyt tällä kertaa olen speedupannut, oli se, kun mä ootin sitä strugglea siinä yhdessä vitun tappelussa. Ei vittu. Itse kanssa jossain semmoisessa kohtaa. Paisi speeduppakkuus. Voi voi. Ajattelen nyt, kun mä olisin pyytänyt massaa, että menee katsoa sen vitun slotseista, että mikä Pokemon ei siellä on. Sitten massa olisi mennyt tuota tappeluun tuota grunttiin vastaan ja hävinnyt. Ja sitten massa olisi hävinnyt pelkästään sen takia. Mun olisi ollut pakko mennä tuota grunttia vastaan, koska siitä se on ainut tapa, millä pääsee eteenpäin. Joo, no se. Sä et olisi vaan mennyt vielä siihen varmaan. Tai ehkä olisit mennyt, en tiedä. Mennäs nyt sudovuodon helvettiin sitä. Ai vittu saatana. Ei voi väsyttää. Ei mua väsytä, mä vaan haukotuttaa. Meillä sä oot tyylisistynyt. Me ollaan niin tyylisiä. Mä kun luulin, että sä rakastat Pokemoni. Se voi tarkoittaa ainoastaan sitä, että sä oot väsynyt tai tyylisistynyt. Siinä ei mitään muuta mahdollisuutta. Ei. Ai niin vittu, mä oon poisoned. Ehkä mä käytän sen antidoot. Niin pelataanko me viikonloppunakin? Mun puolesta lauantai on parempi mulle. Sunnuntaina mulla on taas koulujuttuja, niin mä en tiedä, haluanko mä sitä täyttää siinä samalla. Kai me voidaan lauantaina. Mun piti mennä nyt viikonloppuna laskettelemaan, mutta en vittu mene. Oikeastaan mun piti mennä viime viikonloppuna laskettelemaan, mutta peruutui ja sit siirrettiin sen ensi viikonlopulle, mut en mennyt vittu tässä kondeksissa saa mennä mihinkään. Minä olen. Varmaan. No joo, varmaan viikonlopusta mä laitan teille viestin. Mulla nyt ei oo nyt enää niin kauheasti. Mulla on ensi viikolla yksi tentti, elikkä niinku loppu, tai niinku siinä torstaina taisi olla se tentti, elikkä siinä alkuviikosta ei ihan niin mielellä, et kerkee vähän enemmän lukee siihen, mutta sitten sen jälkeen, kun se on mennyt, niin ensi viikonloppuun sitten taas ihan sama. Oliko täällä jo hiihtoloma? En mulla ole mitään aavistustakaan, milloin on hiihtoloma. No vittu. Se on tässä ensi viikko. Okei, okay, mulla on aika... Jos se on viikko, niin sitten se on ensi viikon kai ehkä. Mulla on aika basic vaihtoehdot täällä. Cornerissa. No siis, jos sä klikkaat sitä, niin se näyttää, mikä se oikeesti... Ne on mulla auki tässä näin. Onks ne vaihtunut? Jos sä klikkaat, niin tuleeks se joku eri... Niin. Ei kun jaa, siis jos sitä klikkaa. Niin. Ah, okei, Swellow on ensimmäinen. Mä mietin silleen, että siinä on vittu Abra ja Ratti, niin mä mietin silleen, että miten vitussa siinä mukaan ne on. Charizard. Oho. Masquerine. Charizard 750 olisi ollutkaan aika jees. Jep. Staryu. Siktakun. No se Charizard olisi ollut kova, mutta mä nyt vaan satuin kävelee sinne kämppään ja olin vaan silleen, että lol, tuossa on pokepallo. Ja rähäisesti olisi kyllä miettinyt tuossakin kohtaa, että Victory Bell vai Charizard. No, olisin Charizardin varmaan. Olisin kyllä mäkin varmaan. No joo, mutta niin kuin, se on Victory Bellkin on kyllä ihan normaalisti vahva Pokemon. Mähän sain mun... Ton... Milotinkin ostaa noin. Mä maksoin ihan vittuna noin TM-t harmi. En jaksa pelaa. Ja se voi olla, että jossain välissä sulla on ihan vittuna ylimääräistä rahaa, niin sit sä voit kyllä ostaa sieltä niin. Mullakin on tällä hetkellä... Katsotaas. Mulla on tällä hetkellä 29 tonnia, enkä mä oikein käyttänyt mihinkään, kun ei oo vielä parempia pokepalloita noita, mitä sais otettu. Mulla on 20k. Se menee aika äkkiä, kun mä alan ostaa jotain superpotioneita.
Onks Trattini lila? Semmonen vähän sinipurppura. Mielenkiintoista. Mä muistin, että se oli ihan sininen. Samoin. Varmaan vähän riippuu generaatiosta. Niin, kyllä ne spriteit muuttuu. Jos se pelaa Pokemon Blue, niin siinä se ainakin on sininen. Jos mä löysin retromail. Mä oon vaan Sigma-mail. Tommoset beta-mailit ei voi vastaanottaa mun alfa-mailiin. Mä lähetän sulle semmosen retrokuvan norsuja päästä. Ei vittu norsuja päästä. Oho, mitä Kaosmoni tykkäs sit kupista? Kyllähän se tykkäs. Ei se tainnut töihin sitä ottaa, mutta... Enkä mä tiedä kuinka innossaan se käyttää sitä, mutta mä joskus haluaisin kuulla jonkun tarinan, missä sen vanhemmat tulee käymään sen kämpillä ja sit silloin vaan se vanhemmat ottaa se kupi, katsotaan, no, ihan normi musta kuppi ja sit kaataa sinne jotain kahvia ja sit se, siihen vaan tulee norsojapakuva. Sun pitäis ostaa sille semmonen Snickers dispenseri vielä. Niin pitäis varmaan. Okei, onks mulla mitään semmoista seksikästä, mitä mä voisin opettaa tulee mun Victory Bellille? Miten se oppis Flyin? Dang it! Oh fuck. Mulla ei oppinut mikään Flyta, niin kai mä sitten on juoksuboy. Mä olin tosi pitkään juoksuboy. Sain sitten täällä massalla. Jos sulla on tiimistilanne, niin eikö se voi nappaa kuolleen? Tosin ei Fly ole silleen niinku tärkeä. Miten toi Truantin kanssa toimii liikkeet, jotka iskee useamman vuoron peräkkäin? En tiedä. Ei mitään haju. No siinä on kaksi vaihtoehtoa. Niin käy. Oikeastaan tavallaan kolme. Se hoittaa varmaan. Joko se toimii samalla tavalla kuin normaalisti, sen jälkeen tulee se tauko, tai sit se on, että se on, rupee lataa, tauko, IG-iskunta, tauko, tai sit se on vaan, että se menee välittömästi rikki, koska sillä on se truanti. Instantly vittu Pokemon. Janna, saahan se sieltä. Sori, on se mulle nyt aikaa, viitinko palaa. Voi vittu. Niin, joku hyperbeam tai joku vastaava, mikä veisi niinku väkisikki sen kaksi vuoroa joka tapauksessa. Totta. Solar beami vetää. Eihän se toki oo grass enää, ettei solar beam, mutta... Oi vittu. Nyt... Oi vittu, täällä olisi ollut Regi-Ice. Kuinka nopee on Victreebel, koska Counter voisi toimia aika hyvin? Ei muistaakseni Victreebel eikä kauhean nopee oo. Speed on 47. Mitä sen muut statit on? 64, 39, 56, 33, 47. On se kai sitten ihan ok. Jos se attack on nyt yli, niin ja sitten on tai special attack, niin onhan se niinku... kolmanneksi yli statti siltä. Keskiverto nopee. Katsotaas muihin verrattuna. No, Furretti tietysti ihan uskomattoman nopee. Beautifly on nopeempi. Weezing on nopeempi. No mun pöllöni tietysti on nopeempi. Tai nyt joka hitaampi on mun 20-levelinen kupone. Mikä sit levuero on? Se on 10 levu. Tää 25. Nää muut on 10 levu isommat. 10, niin. Ottaa vähän huomioon siinä kuitenkin. No joo, ehkä tää on aika ok nopea. Ehkä se olisi, jos sen Truantin aikana joku läpsii tätä, niin mä pystyisin counterilla vetämään niitä turpaa. Vai iskeekö counter aina jälkeenpäin? Vittu, tää Earthquake on OP, herranjumala. Kuinkas counter toimii?
Counteris aina kattosen, on voi perkele. Ei mulla sitä oikein ole mitään hyödyllistä, mikä toimisi Truantin kanssa. Sitten kun mä en koskaan muista, mille tuo Absalo heikko. Ei se mitään Earthquake. Mä näkeen sille. You're too much. Sitten kun tässä generaatiossa ei ole Power Herbiäkään, niin sekään ei auta mua. Aivan joo, vittu, tää vie tänne. Hei, toi oli Routa 10, mä voin ottaa yhden Pokemonin. Mä menen yrittää tuuria niin nopsa. Tiedän, että mulla on lopettelemassa, mutta... Mä oon saanut hyvää progressia, mutta mulla on vaan kuollut mun tiimi. Kuulostaa Akumalta. Joo, mulla ei ole vaan korviketta enää niille, joka on se miinuspuoli. En mullakaan, mulla siis ole yhtään Pokemonin bankis. Kaikki Pokemon, mitä mulla on aina, mitä mulla jäljää. Piki, sieltä tulee kohta ihan saatanasti routteen. Niinhän ne varmaan dullua. Siinä tulee niinku kolme perän jälkeen, plus, tai no neljä, jos lasket yli se Snorlaxinkin vielä siinä. Ja sit sen jälkeen tulee varmaan vielä lisää, kun täällä on se safari ja täällä voi varmaan kalastaa täällä ja lähtee eri suuntiin. Katsotaas, mitä siellä ruohikossa löytyy. Routekymppi ruohikko. Kelkä. Joku OK-levanen, joka ei kuole heti yhdellä iskulla. Eli kirjaimesti ainut asia, mitä mä voisin tehdä tämän Truantin kanssa, on vaan niinku semmoset liikkeet, joka chargee tekemisen jälkeen. Mä oon Kakneakin vastaan taistellut, mä en tiedä yhtään. Oh juma, ekalla. Mut periaatteessa Petaldance olisi ehkä hyvä, koska Truantti katkaisee sen, jolloin se sitten Pokemon itse... Niin. Hei, mikä mun Kakne on nimeksi? Vakka uhko. Ei se oo edes mies. Niin valitteli. Kakka-akka. Kakka. Ihan vaan kakka. Kakka. Ai kakka. Seellä. Pelkällä seellä. Seellä kirjoitettuna kakka. Tai K-akka. Se on niinku K-pop, mut K-akka. Katsotaas mikä mun kakka on. Mitäs tällä kertaa pöntöstä löytyy? Se on Psychic Water. Psychic Water-tyypin kakka. Aika paha. Leijupöyttä ihan vettisenä. Sillä on Rocket Preference Recoldamake. Lonely Nature kakka. Oikeastaan tää on ihan hyvä, että tällä on toi Psychic, koska se SP-attack on 30. Aika paha tulossa, että se on kakalla Rocket Preference Recoldamake. Sillä on... Lahtava pöntö. Tuo puolet. Peräsuolesta mukanaansa. Whirlpool. Mistball, sit katsot pönttöön, niin se on sumua. Miten Psywave toimii? Ei mitään aavistusta. Mä muistin, että Psywavella on ollut joku poweri, mutta tämän mukaan ei. Mutta mulla on Revenge. Attack move that gains intensity if the target was hurt. Target has hurt the user. Okei, okay, Revenge voisi olla hyvä. Userin. Aha, sieltä se massa tulee. Ai. Fuck! Ei vitun tyhmä Henrietta! Se ei opi Petaldanceen eikä Revengeen. Kumpikin olisi ainoat sellaiset hyvät liikkeet, mitkä voisi opettaa nyt. Vittu menee sitten, saatana perkele. Noniin. Se taitaa olla vähän menetetty tapaus. No niin, tuntuu kyllä vähän olevan. Mulla ei kirjaimesti ole mitään, mitä mä voisin... Hei, Pokemon Cornerin tyypit, myyttekö te mitään semmoista liikettä, mikä voisi auttaa tässä tilanteessa?
Montako miljoonaa mun täytyy tunkea tähän? Se Pokemon, hetken, Pokemon Corner. Vai se, onko game, se tota... Game Corner. Ah, niin se. Hei, täältä ois saanut fanpinkin. Muista, että siellä on se jättikauppa, josta saa vielä TMI. Onko se tässä kaupungissa kanssa? No, no vasemmalla puolella sille. Olikohan kakkoskerros, mikä myy niitä TMI, kun mä kävin ne läpi. Thunderboltti. Niin, siellä pitäisi olla Hyper Beam, mutta kun meillä on randomized TM:t, niin dunnololla mitä siellä on. Oi voi, joo, pitääkö opetella? Thunderbolt. Iron Tail, ei täällä ole mitään Game Cornerissa ainakaan. Ice Beam. On turha pitää itse tätä streamia tässä päällä. Niin, jos en tee mitään, niin mä suljeskelen tämän tähän näin ja näin. Mä varmaan säästän tota ton level-appaamisen ensi kerralle sitten. Mulla tulee varmaan ensi kerralla levuteltu itse ihan perkeleesti, jos näin kerran seuraalla Pokemonit tässä on jotain 3-5-3-7, niin Ei ole randomisoitu. Kyllä ne on, koska muun muassa Big Kings ja se vitu Blaze Kickit. On ne randomisoitu jo. Kun mä äsken kävin kattoon, niin mulla oli siellä Ice Ball ja kaikkea muuta paskaa, niin... Se on kakkoskerros, kai. Ah. Joo, kai mäkin lopettelen tässä näin. Nytten heti paikalla. Niin, no tietenkin toi... Ukko opettaa sulle kanssa. Se counterin, voi pojat. Niin, tää... Ei, se on joku toinen. Aa. Se aina sanoo se, että se on X-liike, mutta sitten se on oikeasti joku toinen, kun sä menet siihen ruutuun. Mulle se oli Blizzardi. Dynamic Punch, voi vittu. 50 akkuraasyn paska. Se kyllä evolvaa. Missä vaiheessa Kaknea evolvaa? Monilivuudessa sulla on 3-2! Mulla on sama homma Horseen päällä, et se evolvaa 3-2. Ja Kaknea tuli vasta just tässä genissä. Jep. Jep. Okei, okay, mulla on tää Psywave, Future Sight, Spiderweb, Morning Sun, Crabhammer, Bone Club. Crabhammer voi sulla ihan jees. No joo, mutta ku... Mikä Morning Sun on? Restoration move. Anteeksi, Hela vai jotain? Yes, Hela. Pokemon 20. Morning Sun voisi ollakaan ihan hyvä. No joo, mutta mitä helvettiä mä teen sillä Truantin kanssa? No se on. Ja, mutta... Future Sight? Future Sight hittaa joka tapauksessa 2 vuoron päästä ja se... Ei oo enää, se niinku se periaatteessa käytät sen sillä vuoroon sen liikkeen ja sit se liike itsessään hittaa myöhemmin. Huomaa, että se maksaa 7500. Ihan vitun sama, mä tarvitsen jotain, joka tekee tästä Pokemonista hyödyllisen. No siitä sitten vaan. Ihan mähän suljen tässä mun oman streamin ja teen ne. Ei oo mitään se. Mä teen sama. Bone Club voisi kans olla kova, koska se pystyy flinchaahan. Vittu, mikä ääni. Sä mä olis laittanut Discordin ääni hiljaa, mä olin kuullut ihan vittu kova ääni. Mä en edes tiedä, että toimiiks nää liikkeet tälle, joten ihan fucking dunno lol. Niin, no sekin on vielä. Kannattaisko, no sä oot jo ostanut se. En oo ostanut, mut siis niinku mitä kannattaisko. En mä pysty kattoo niitä netistä, koska se on vittu randomized. Jos sä tallennat sitä ennen, et sit sä et käytä... No se nyt on sitten ihan vitu se ja sama. No, tykkää, että mun opsi crashaa silloin, kun mä painan exittiin tuosta. No, tein, että ne on joka vitun kerta. Laitat sä klamu Oblivionin läpi vaan silleen, että sä rutsasit mainstorin vai teit sä jotain muutakin? En mä pelannu sitä läpi. Sen piti pelaa sitä sunnuntaina, mutta eipä pelannu vissiin. No ei vittu pelannu, kun joku vittu... Tää oli, tää oli taktinen sairastuminen sulta, että sä pääsit pelaamaan Elden Ringiin. Mä ajattelin, kyllä... ihan vitu kätsyt niin kuin klamulle kuin Elden Ring. Niin,
Teekki saada korona sitten. Se on vaan, että tässä on chanssi, että mä en saa täältä palkkaa täältä vitun paskaajalta. Vai? Koska mä en päässyt käymään saat... virallisessa testissä. Niin et sä saa sitten niinku valtiolta? No kun ne tarvii virallisen testituloksen, okay. Ja mun siis lähin testipaikka on 15 kilometrin päässä. Ja kato, kun mä kävelen tässä vitun kunnossa 15 kilometriä sinne, että mut voitais testata. Voimme tietenkin julkisella mennä ja totta tartuttaa kaikki muutkin, joka on tosi niinku fiksua jenne. No sinänsä siinä on se, että kun totta Jesselläkin on nyt, että sillähän on ollut jo monta viikkoa, että sillä ei ole niin kuin enää ollut koronaa, mutta silti kun se tekee testin, niin se testi näyttää siltäkin, että sillä on korona. Joo. Et mä en tiedä, tuottaako se, siis... jos sä käyt niin kuin sen jälkeen, kun sä oot ollut karanteenissa 5 päivää tai se sun... Mä en tiedä, antaako ne sit jälkeenpäin silleen. Mutta mä siis soitin tonne Päijät-soteen ja kysyin silleen, että niin mä tarvin sairauslomaa itse todistukseen. Ja ne pisti mulle sen tulee postissa, mutta koska mä oon vuokrafirman kautta, niin ne sanoi sieltä, että he tarvitsevat sitten lääkärin tai virustautiin lääkärin tai joku tällaisen niin, todistuksen, että jos se ei kelpaa, niin sitten mä sanon vaan niille, että no vittu, olisiko mun pitänyt kuumeisena tulla, että kyllä tää kuumeen perusteella menee todisteeksi. Sairaanhoitaja myös mulle 5 päivän sairausloman, niin kyllä nyt vittu on se myönnetty. Vittu, jos mä joudun tämänkaan tapella, niin saatana. Sekä Future Sight että Bone Club meni. Ihan näin tähän nice. Väliin. No se on hyvä. Vittu toi klavun... toi klavun ruutu, mikä näkyy tossa. Mulla ja Akulla molemmilla on vaan jäänyt tohon vituun Pokecenteriin toi, mut sit mulla on kunnan turbomoodi siellä. Oi vittu. Mä menin teki jäätymään Pokecenteriin. Mäkin yritin joku aika sit Oblivionia pelaa, mut jotenkin ei vaan jaksanut. Mä en vaan yksinkertaisesti pysty pelaa Oblivionia, kun mä oon pelannut kaikki ne tehtävät jne niin monta kertaa, että mä muistan vieläkin ulkoa kaikki mitä ne sanoo ja mitä siinä tapahtuu, niin ei vaan enää fyysisesti kykene pelaa sitä. Sit siinä on myös vähän se, että se on vaan niinku miljoona Oblivion keistä ja miljoona Island Ruinsia ja... Se on kaunis peli ajallensa. So far sen pelin ison ongelma on se, että se vittu on level scaling. Joo, se level scaling on ihan... Sä et vittu koskaan voi tuntea itseäsi oikein kunnolla vahvaksi, kun ne vittu viholliset levelaa sun mukaan. Ei, mä tykkään joku teki semmosen niinku... analyysikuva, missä oli silleen, että jollet sä niinku min maksaa, niin ne vaan niinku karkaa koko aika sun käsistä ne levut. Et viholliset menee paljon voimakkaammiksi kuin sä koko aika. Kuponi oppii vasta levelissä 25 seuraavaan liikkeen, mä en viittisi siihen tuhlata noit. TMI. Tuhlaa nyt siihen. Siinä voi tulla hyvä aurupukete. Jos sä et luota sun Pokemoniin, niin sit ei koskaan tuu mitään. Mut kun mä joka tapauksessa voisi käyttää sitä taistelussa silleen niinku 20-levelisenä. Jonkin totta. Ellei mä mene sitten sinne jonnekin ihan alkupaikkoihin ja vedä sillä spattuun noit trainereit itse asiassa. Pystytkö siellä flailla mennä jonnekin? Mun pitäis opettaa Stoneille fly. Mä en tiedä haluunks mä. Sillä on Megahorn, Ancient Power, Meteor Mash ja Crunch, niin mä en tiedä, että haluanko me tuhlata flyta siihen. Tai haluanko me pistää mitään näistä pois ja laittaa flyta tilalle. Koska täällä on ihan helvetin kova movesetti. Plus täällä on Compound Ice. Plus täällä on Compound Ice, niin jopa noi liikkeet, missä on 80 akkurasy, niin osuu. Okay, yes.
niin täällä on vaan niin helvetin kova movesetti, että mä en vaan haluaisi vaihtaa mitään näistä flyihin. Pystyykö tästä menemään jalkasi enää niihin vanhoihin paikkoihin mitenkään järkevästi? Kyllä sä pääsit sinne menee. Sä vaan menee vittuna aikaa. Sit kun sä saat sen Saffron City auki, niin sit sä pääset järkevästi. Niin se mihinkä piti viedä se ihmeen tee vai? Niin. No odotan vähän, mä käyn viemään sen tee. No sittenhän sä pääset helposti menee ylös ja alas siitä. Ihan, sun tarvii ihan mille tahansa niistä porttiukkeleista jutella, kun ne jatkaa. Kirjaimellisesti se oli tässä mun vieressä se paikka. No sekin. Elikkä toisin sanoen, täältä tulee joku vitun rival battle saman tien, mä kuulen. Mut siellä Saffron Cityssä on siellä Silkossa rival battle. Siihen mulla kuoli Svetti Nerd. Se oli aika kova. Ja mä katson nopeesti vielä kartan ennen kuin mä lopetan. Elikkä siis Saffron Cityssä mä pääsisin periaatteessa menemään Ceruleaniin, ja siinä oli muistaakseni aika hyviä treenereitä ympärillä. Ja tästä, ei kun Vermilio, kummasko se oli? Molemmat pitäisi olla aika pikkulakuisia alueja. Itseasiassa Vermilion taisi olla se, missä on aika hyvin treenereitä, ja ehkä mä sinne meen ton mun orpolapsen kanssa ja koetaan saada sen tekemään asioita. No katsotaan, mitä me voidaan opettaa sille. Pikainen testi. TM case. Mitä vitun tyyppiä se muuten oli? Okei, okay, Orpo Pete, näytä meille sun munat. Tää oli Grass Ground. Leech Seed on hyvä liike, etenkin se Compound Dicen kanssa, koska sit se 90 muuttuu sadaksi. Ingrain voi olla ehkä vähän turhaa hazardi, Leech Seed on vaan yksinkertaisesti parempi. Jep. Se on kyllä aikamoinen kombo, Ingrain ja Leech Seed. Totta. Totta tuokin. No katsotaan tosiaan, mitä liikkeet mulla täällä nyt on. TM case open. What do you have for me? Petal Dance mä en viitti laittaa, koska vitun 3 vuoroja konfuse. Se voi kuulostaa aika kova. Ellei sitten ole 3 vuoroa, tai ensin heittää Ingrain Leech Seed ja sitten alkaa heittää Petal Danceen. Se voisi olla aika sellainen kunnon balls to the wall. Anything can happen. Mitäs muuta sulla on? Rock Tomb. Sun mitään ground-tyypin liikkeet tällä. Ei. Tietenkään! Miks olis? No joku Rock Tomb vois olla aika. Ja se nyt ei olisi iso niinku TM-menetyskään. Ei. Se on niin hyvä liike. Ja koska siinä on 80 akkurasi, mut koska Compound Dice, niin elämät on helpompaa. Nopeasti tarkastan. Compound Dice. Mikäs sun tota, kuinka paljon sä nostat akkurasi? Move with a theoretical accuracy of 77% or higher will have its accuracy set to 100. No, se oli kova. Elikkä periaatteessa kaikki ne, mitkä on 80 ja jotakin accuracy, niin ne vain osuu aina. Yes. Jep. Toi on aika helvetin. Siis toi Compound Dice tekee elämästä niin paljon helpompaa. Eli toisin sanoen niinku Rock Tomb on melkein niinku must go ihan vaan sen takia, koska vaikka se on power 50, niin it's just a good move, considering. For now, ainakin. Niin, se voi vaihtaa sitten johonkin toiseen, kun en mä nyt mihinkään muuhunkaan käyttää sen mitään helvetin 50. Okay, ehkä mä haluan pitää toistaiseksi Roarin. Sieltä tulee kumminkin joku hemmetin typerä vitun shadow tag tai sand tomb tai mitä näitä ne on. Mieti, tai jos sä saat tällä vielä joku leftovers itemiti, sit sekin hiilaisi sitä vielä. Oh my god. Mulla on itse asiassa muuten
Heal Bell yhdellä mun Pokemonilla. Oh fucking god. Se voit tehdä joku super hiili urpopilta. Joo, itse asiassa Heal Bell, Leech Seed, Ingrain ja sitten vaan läiskii menemään tuolla satanan... mikä helvetti se yksi liike oli? Petaltaisella vaan niinku until the end comes. Orpopete voi oikeesti, oikeesti vaan niinku vetää rollaa D20 joka vuorolla ja katsoa mitä tapahtuu. Will I die today? Yes. Okei, elikkä Orpopete. Mä ehkä opetan sulle ensi kerralla Petaltaisen ja katsotaan mitä sen kanssa käy. Peli tallennettu. Tehdään vielä save state. State saved. No niin. Okei, striimi oli siinä. Menkää kotiin. Kiitos katsomisesta. Näkemiin. Näkemiin. Joo.